Maaliskuussa 2025 Tukholmassa järjestettiin pohjoismainen suurin Pokemon-turnaus. Ja mä, Lepyti, osallistuin siihen VGC:n puolella. Tässä videossa mä tuun kertomaan koko tarinan tästä mun ensimmäisestä isosta Pokemon-turnauksesta. Mutta ennen sitä, meidän on hypättävä ajassa taaksepäin kesään 2016, jolloin eräs Pokemon-peli julkaistiin. Ja käydään siitä eteenpäin läpi tarina siitä, miten mä lopulta osallistuin tähän turnaukseen. Joten hae siis popparit valmiiksi ja ota hyvä asento. Tää tulee olemaan todella pitkä video. Oli kesä 2016. Mä olin aikaisemmin sinä vuonna saanut mun ekan älypuhelimen synttärilahjaksi, kun mä olin täyttänyt 10 vuotta. Yhtenä heinäkuisena päivänä mä törmäsin YouTubessa videoon, jossa yksi mun lemppari-tubettaja, Herbalisti, pelasi uutta kännykkäpeliä nimeltä Pokemon Go. Videon katsomisen jälkeen mä latasin itse myös kyseisen pelin. Tein siihen käyttäjän ja nappasin meidän olohuoneesta mun ensimmäisen Pokemonin, Charmanderin. Seuraavien päivien ja viikkojen aikana mä katselin paljon Pokemon Go-videoita ja pelailin itse myös kyseistä peliä. Mä en ollut aikaisemmin pelannut mitään Pokemon-peliä, mutta mä olin kuitenkin kattonut sen Pokemon TV-sarjan ekaa kautta telkasta jonkin verran. Joten mä osasin nimetä muutamia Pokemoneja, kuten Pikachu. Mä innostuin kuitenkin heti Pokemon Gosta ja aloin pelaamaan sitä lähes päivittäin. Mä muistan vieläkin, kun mä löysin mun ekan Vaporeonin villinä. Se oli tosi hieno hetki. Mulla on itse asiassa tää sama Vaporeon edelleen tallessa ja tässä näette kuvan siitä. Mä pelasin Pokemon Gota koko kesän loppuun asti ja pitkälle syksyyn. Sitten talvella tuli pelattua vähemmän, koska oli tietenkin kylmä. Helmikuussa 2017 kuitenkin julkaistiin Pokemon Gohun Gen 2 eli johtoregionin Pokemonit. Silloin mä pelasin tietenkin taas paljon ja keräsin uusia Pokemoneja. Myöhemmin keväällä 2017 mä törmäsin YouTubessa videoon, jossa pelattiin Pokemon Moon nimistä peliä. Mä en muista tarkalleen minkä jakson mä löysin ensin, mutta kyseessä oli MK Gamerin Pokemon Moon läpipelu. Mä katsoin nopeasti kaikki jaksot, mitä hän oli siihen mennessä julkaissut sitä pelisarjaa, ja sit mä aloin tarkemmin tutkia, mikä tää peli on. Mä löysin jostakin tiedon, että peliä pelataan Nintendo 3DS-laitteella. Ja myöhemmin saman vuoden kesällä mä sain ostettua itselleni Nintendo 3DS-laitteen ja sille Pokemon Moon-pelin. Mä aloin tietenkin heti pelaamaan tätä peliä ja valitsin itselleni starteriksi Littenin, koska se oli kissa ja mä tykkäsin kissoista. Ja kissa-Pokemon oli ihan mahtava juttu. Mä sain tämän pelin myöhemmin kesällä läpi ja sit mä pelailin Aftergame-juttuja, keräilin uusia Pokemoneja ja kaikkea tällaista. Jouluna 2017 mä sain sitten Alpha Saphiren ja Ultramoonin lahjaksi, joita mä aloin sitten seuraavaksi pelaamaan. Sen jälkeen mä oonkin jokaisen uuden Pokemon-pelin aina hankkinut ja pelannut läpi. Hypätään sitten vuoteen 2022. Mä olin jo muutamien kuukausien ajan katsellut YouTubesta Wolfey VGC:n videoita, joissa hän kertoi esimerkiksi mikä on paras Pokemon-tyypitys, miksi Critical Hit-mekaniikka on tärkeä, tai miten Magmar melkein voitti ison turnauksen.
Marraskuussa Wolfe julkaisi videon, jossa kertoi tarinan siitä, kun oli aikaisemmin samana vuonna osallistunut Pokemonin maailmanmestaruuskilpailuihin. Tässä videossa hän kertoi tarkasti siitä, miten rakensi tiiminsä tätä turnausta varten ja miten hän siihen treenasi. Tämä koko prosessi kuulosti todella hienolta ja hauskalta. Mä olin miettinyt jonkin aikaa, että olisi kiva pelata kilpailullista Pokemonia. Ja nyt kun uudet pelit olivat juuri tulossa, olisi hyvä aika aloittaa. Kilpailullisen Pokemonin virallinen kilpailusarja on nimeltään VGC, eli Video Game Championships. VGCtä pelataan aina uusimmassa pääsarjan Pokemon-pelissä. Kaikki viralliset turnaukset pelataan VGC-säännöillä, eli jokainen pelaaja rakentaa 6 Pokemonin tiimin, joka vastaa sen hetkisen formaatin sääntöjä. Mä tulen tässä videossa puhumaan Regulation G-säännöistä, joten käytetään niitä nyt esimerkkinä. Jokainen saa käyttää mitä tahansa Pokemonia, mitä on laillista Scarletissa ja Violetissa saada, Mythicaleja lukuun ottamatta. Restricted Legendary Pokemoneja, eli todella vahvoja legendaarisia, kuten Kyogre tai Miraidon, voi valita kuitenkin vain yhden. Ottelut pelataan tuplamatseina, joissa kumpikin pelaaja valitsee otteluun 4 Pokemonia omasta 6 Pokemonin tiimistään. Koska ottelut ovat tuplamatseja, 2 Pokemonia on samaan aikaan kentällä kummaltakin puolella kenttää. Paikan päällä pelattavissa turnauksissa pelataan yleensä paras 3 kierroksia. Eli jos voitat 2 matsia ennen vastustajaasi, olet voittanut setin. Kaikissa paikan päällä pelattavissa turnauksissa pelataan Open Team Sheeteillä. Eli kumpikin pelaaja antaa toiselle listan, josta näkee mitä Pokemoneja, teratyyppejä, itemeitä, abilityjä ja iskuja vastustajan tiimissä on. Netissä pelattavat Grand ja Global Challenget pelataan kuitenkin aina paras yhdestä ja Closed Team Sheeteillä. Eli et näe vastustajasi tiimiä muita kuin ne Pokemonit. Eli ne ovat käytännössä todella erilaisia, vaikka pelataankin samaa formaattia. Nyt kun mä oon selittänyt mikä VGC on, palataan tarinan pariin. Mä aloin sitten etsimään netistä, olisiko Suomessa mahdollisesti näitä turnauksia. Ja päädyinkin lopulta Suomi VGC Discordiin. Siellä oli kaikki Suomen parhaat pelaajat, ja he osasivat hyvin neuvoa, miten pääsisin alkuun. Mä olin jo aikaisemmin pelannut jonkin verran kilpailullisista Pokemonia nettisivustolla nimeltä Pokemon Showdown. Mutta mä olin pelannut enimmäkseen vain random battleja, koska niihin ei tarvinnut itse tehdä tiimiä. Nyt piti kuitenkin rakentaa tiimi itse, jotta mä pystyisin pelaamaan siellä Showdownissa VGCtä. Mä opin nopeasti tiimin rakentamisen perusasiat ja sainkin kasaan ihan hyvän tiimin siihen silloiseen formaattiin. Tiimin ensimmäiseen versioon kuului Gyarados, Sylveon, Arcanine, Rotom Wash, Garchomp ja Among Us. Myöhemmin vaihoin Gyaradoxen Murkrowiin ja Arcaninin Goldengoon. Tää tiimi oli hauska pelata ja sopivan yksinkertainen aloittelijalle. Harmillisesti mä en ehtinyt pelaamaan yhtään turnausta tällä tiimillä, koska formaatti vaihtui jo 2023 helmikuun alussa. Hypätään seuraavaksi vuosi eteenpäin vuoden 2024 alkuun, jolloin mä osallistuin mun ensimmäiseen paikan päällä pelattavaan turnaukseen. Mä olin pitänyt edellisenä vuonna jonkin verran taukoa sen jälkeen, kun mä pelasin näitä Global ja Grand Challenge-turnauksia, jotka ei mennyt kovin hyvin. Hyvää tiimiä oli vaan tosi vaikea keksiä silloiseen formaattiin. Kuitenkin tammikuussa 2024 mä osallistuin mun ensimmäiseen Local-turnaukseen. Silloin formaattina oli Regulation F, jossa oli paljon enemmän Pokemoneja pelattavana kuin edellisissä formaateissa, koska kaikki uudet DLC-Pokemonit oli nyt lisätty laillisiksi pelattaviksi. Mun tiimiin kuului Primarina, Metagross, Whimsicott, Incineroar, Landorus Incarnate ja Ironmoth. Mun tulos tässä turnauksessa oli 1-2, eli 1 voitto ja 2 häviötä, joka oli aika hyvä, ottaen huomioon, että tää oli mun eka local-turnaus ja kaikki vastustajat oli mua paljon parempia ja niiden tiimit myös. Tämän jälkeen mä oonkin käynyt aktiivisesti lähes jokaisessa local-turnauksessa, joka pääkaupunkiseudulla on ollut. Välillä mä oon onnistunut voittamaan vaikeitakin pelejä ja välillä taas hävinnyt tyhmiin virheisiin. Pelaaminen on kuitenkin aina hauskaa, vaikka ei onnistuisikaan voittamaan. Jokaisesta turnauksesta oppii myös aina jotain uutta, jota voi käyttää hyödyksi seuraavan tiimin kasaamiseen tai oman pelaamisen parantamiseen. Localista seuraavaksi isoin turnaus on Regional-turnaus, joita järjestetään ympäri maailmaa melkein joka viikonloppu jossain
kauden aikana. Joten seuraavaksi mä halusin tietenkin osallistua sellaiseen. Syksyllä 2024 osana mun ammattikoulun työharjoittelua mä kävin kuvaamassa yhden suomalaisen VGC-pelaajan turnausta Puolassa, Gdanskissa. Oli kiva samalla nähdä sivusta, miten nämä isommat turnaukset toimii, niin kaikki ei olisi mulle aivan uutta, sit kun mä menisin itse pelaamaan sellaiseen. Ja tämä tuli sitten tapahtumaan 2025 maaliskuussa, jolloin Tukholmassa tulisi olemaan regional-turnaus, johon mä aioin osallistua. Tähän väliin mun pitää sanoa, että mä tuun tässä videossa käyttämään tosi paljon erilaisia Pokemon-termejä, joita kaikki ei välttämättä tiedä tai ymmärrä. Mä tuun selittämään kaikki tärkeimmät termit kuitenkin, jotta ymmärrätte edes jotenkin, mitä mä tarkoitan. Ja vähemmän tärkeitä selityksiä tulee olemaan tekstillä ruudulla, kuten esim. Tiimiläisten lempinimien selitykset ja tämmöiset. Ja osa on tosiaan teksteinä sen takia, että säästetään aikaa. Jos mä en selitä jotakin asiaa ja sä et tiedä mitä se tarkoittaa, niin sillä luultavasti ei ole kovin isoa merkitystä tämän videon kannalta. Mä voisin selittää kaikki mahdolliset termit, mutta sitten video olisi vieläkin pidempi ja tämän tekemiseen olisi mennyt vieläkin pidempään. Mutta laittakaa kommenttia, jos ette ymmärtänyt jotain termiä, niin mä voin selittää sen siellä sitten tarkemmin. Mutta tässä alkaisi nyt olemaan tarpeeksi taustatarinaa, joten mennään nyt joulukuuhun 2024, jolloin saatiin tietää, mikä seuraava formaatti on, ja sen Showdown-ladderi aukesi pelattavaksi. Luku 1. Testailu alkaa. Mä aloin rakentamaan tiimiä jo hyvissä ajoin, ennen kuin koko formaatti ehti virallisesti edes alkaa. Tukholman regionaalit pelataan Regulation G-formaatissa, eli jokainen pelaaja saa käyttää yhtä Restricted Legendary Pokemonia, eli todella vahvaa legendaarista. Suurin osa näistä näkyy pelien kansissa, kuten Lunalla tai Groudon. Jotta tähän formattiin saa tehtyä hyvän tiimin, pitää alkaa kasaamaan jonkun Restrictedin ympärillä. Joten ensin pitää päättää, mitä Restrictedia haluaa käyttää. Mä kokeilin ekana Calyrex Ice Rideria, hidasta ja kestävää Pokemonia, joka myös iskee lujaa. Mä huomasin kuitenkin nopeasti, että hidas Trick Room-tiimi ei oikein tuntunut omalta. Seuraavaksi mä lähdin testaamaan Miraidonia, nopeaa special-puolen hyökkääjää, jonka taktiikka toimii damage-kertoimien ympärillä. Se oli myös voittanut edelliset Worldsit, eli Pokemonin maailmanmestaruuskilpailut. Miraidonin paras health-itemi on Choice Specs, joka antaa 1.5x boostin sen special attackiin, mutta se voi käyttää vaan iskua, jonka se valitsee ekana, kunnes se vaihtaa ulos. Tää on aika ison riskin taktiikka, enkä mä yleensä kovin paljon tykkää Choice-itemesta. Mutta jos onnistuu pelaamaan oikein, niin Miraidon tekee kyllä tosi paljon damagea. Mä huomasin kuitenkin nopeasti, että Miraidonia ei ole kiva pelata, ja Choice Item tiimin parhaalla Pokemonilla on aivan liian rajoittavaa, varsinkin mun pelityyliin. Mä olin nähnyt usein ladderilla Calyrex Shadow Rider-tiimejä, joille mä hävisin melkein aina. Shadow Rider on nopein Restricted Pokemon, joten se ei edes tarvitse speed-kontrollia ollakseen muita nopeampi. Mä lähdin siis seuraavaksi kokeilemaan Shadow Rideria. Mä kokeilin muutamaa eri Shadow Rider-settiä ja muutamaa eri tiimiä sen ympärillä. Tuntui kuitenkin siltä, että mä en ikinä saanut pidettyä Shadow Rideria tarpeeksi pitkään elossa, että se olisi saanut boostattua special attackiään ja tehtyä hyvin damagea. Ilman boosteja se ei tuntunut oikein tekevän tarpeeksi damagea, ja monet metapokemonit kuten Incineroar oli todella ongelmallisia. Edes Clefiren Friend Card ja hiilaus eivät tuntuneet riittävän. Shadow Rider on teoriassa todella hyvää, mutta käytännössä se on tosi vaikea saada sellaiseen tilanteeseen, että se pystyy vaan voittamaan pelin. Joten päätin luovuttaa Shadow Riderin kanssa. Seuraavaksi mä päätin testata Kyogrea. Se tekee todella paljon damagea, mutta hitaan nopeutensa takia se on todella vaikea saada toimimaan. Kyogrella ei myöskään ole luotettavia vesi-iskuja. Origin Pulse on vain 85% accuracy, joten se missaa todella usein. Water Spout on 100% accuracy, mutta sen teho vähenee mitä enemmän Kyogren on tehty damagea. Ja koska se on hitaampi, se ehtii usein ottamaan ensin damagea ennen kuin se pääsee iskemään. Ja Water Spoutin teho laskee. Kyogrekaan ei oikein tuntunut toimivan. Seuraavaksi mä palasin Calyrex Ice Rideriin. Tämmönen Rain-tiimi, mikä oli tullut toiseksi Worldseissa. Se tuntui kuitenkin tavallaan liian yksinkertaiselta, enkä mä tykännyt sen pelityylistä, jota mä en myöskään täysin ymmärtänyt, koska mä en ollut itse tehnyt tätä tiimiä. Olisi ehkä pitänyt tutkia tätä tiimiä enemmän,
mutta mä siirryin vaan seuraavaan. Tää ei kuitenkaan tule olemaan vika kerta, kun tää tiimi mainitaan tällä videolla. Luku 2. Shieldog. Seuraavaksi aloin testaamaan Samasentaa, koska se vaikutti vahvalta, mutta myös sopivan yksinkertaiselta ja ehkä helpoimmalta Restrictediltä pelata. Fyysinen Restricted, joka iskee super- ja terapakokseen, oli myös iso syy, miksi mä halusin testata Samasentaa. Koska jos terapakokseen ei ole kunnollista counteria, niin sen voittaminen voi olla tosi vaikeaa, varsinkin jos se on Leftovers Substitute-setillä. Samasentaa saa myös Whiteguardin, joten Terapagos ei voi vaan klikkailla Terra Starstormista vastaan. Mä testailin monia eri versioita Samasenta-tiimistä, mutta oikeastaan ainut mikä muuttui oli iskut ja terätyypitykset. Nämä 6 Pokemonia, jotka mä valitsin ensimmäiseen versioon, toimi tosi hyvin yhdessä. Eikä niiden itämeissäkään ollut oikeastaan mitään parannettavaa. Jokainen matchup tuntuu voitettavalta, ja mä aloinkin hitaasti kiipeämään ladderia ylöspäin, kun mä opin pelaamaan tätä tiimiä paremmin. Tässä tiimissä tuntuu olevan tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja, mutta loppujen lopuksi gameplan oli aina sama. Sama. Tärkeimmät koret eli tiimin rakenteet oli Fluttermane ja Chiu sekä Samasenta ja Chienpao. Ruinlegendit tiputtivat vastustajan defenseja ja vieressä oleva Pokemon teki damagea. Tai no teki sen Ruin Pokemoninkin tietenkin damagea. Fluttermane ja Chiu olivat myös todella nopeita Choice-Scarfin ja Booster Energy Speed Boostin ansiosta. Fluttermane pystyy myös pudottamaan vastustajan speedia Ice Windin tai Thunder Waven avulla. Rillaboom ja Among Us olivat mukana lähinnä vesityyppejä vastaan ja muilta Among Usilta suojaamaan. Maanantai, 20. tammikuuta 2025. 6 päivää ennen vuoden ekaa local-turnausta. Pitkän testailun ja miettimisen jälkeen mä sain vihdoin lopullisen version tästä tiimistä käytännössä valmiiksi. Sitten mä laskin vielä parhaat EVt jokaiselle Pokemonille, mutta mä en tietenkään laskenut jokaista mahdollista iskua, koska siihen menisi vuosia. Mutta mä kuitenkin tietäisin, miten kaikki tärkeimmät vuorovaikutukset tulisi toimimaan. Ja olisin varautunut esim. Dark Ursifun Sucker Punchiin Fluttermanella. Mä laskin myös jokaisen Pokemonin HP-statsin niin, että ne sais mahdollisimman paljon hiilausta Rillaboomin Crashiterrainista. Rillaboomin ability Crashisurge tuo tosiaan aina Crashiterrainin mukanaan kentälle, kun sen vaihtaa sisään. Crashiterrain hiilaa joka vuorolla 1/16 osaa maassa olevien Pokemonien maksimi HP:sta. Pokemonissa numerot pyöristetään aina alaspäin, eli Crashiterrainissa optimaalinen HP olisi 16 jaettava luku. Eli mä koitin tosiaan saada jokaisen Pokemonin HP sellaiseksi ilman, että mä uhraisin niiden tärkeämpiä statseja merkittävästi. Tiistaina mä sitten kasasin tämän tiimin itse pelissä ja olin valmis localia varten, joka tulisi olemaan sitten sunnuntaina. Seuraavana päivänä, eli keskiviikkona 22.1.2025, olikin ilmoittautuminen Tukholman regionaaliin. Ja mä onnistuin saamaan paikan sinne, joka nyt ei ollut kovin vaikealla. Tää koko turnaushan ei tosiaan edes tullut täyteen, ainakaan VGC-puolella. Eli mulla ei olisi ollut mitään kiirettä ilmoittautua heti kun sinne pystyi ilmoittautumaan. Mut parempi olla ajoissa. Sitten olikin jo sunnuntai ja mä lähdin Helsinkiin pelaamaan vuoden ekaa localia. Ja se meni todella hyvin. Mulla oli tavoitteena saada 2 voittoa ja 2 häviötä tulos, koska se on semmonen perushyvä. Ja mä onnistuin pääsemään siihen. Mä hävisin vaan 2 tosi hyvälle pelaajalle. Ja toinen näistä roundeista olisi ollut täysin mahdollista voittaa, jos mä en olisi tehnyt muutamaa pientä virhettä. Samasenta-tiimi tuntui toimivan todella hyvin ja mä opin jälleen kerran pelaamaan paremmin tätä. Mä en ollut kuitenkaan vielä varma, että lähtisinkö mä tämän kilpikoiran kanssa Tukholmaan. Vielä oli edessä 1 Global Challenge ja toinen locali sitä ennen. Mutta jos ne menis hyvin myös, niin sit olisi ehkä hyvä idea tuoda tää tiimi Tukholmaan. Koska tässä vaiheessa mulla oli jo aika paljon kokemusta tämän tiimin pelaamisesta. Sitten tuli
Global Challenge. Ensimmäinen päivä meni todella hyvin. Mä pelasin kaikki 15 peliä ja tulos oli 10 voittoa, 5 häviötä. Toisena päivänä mä pelasin vaan 7 peliä, mutta mä jäin voitolle 4-3. Kolmantena eli viimeisenä päivänä mä pelasin 9 peliä ja onnistuin edelleen jäämään voitolle 5-4. Global Challenge meni siis todella hyvin, ainakin kun vertaa mun edellisiin. Mä olin top 1500 koko maailmassa ja tää oli tässä kohtaa mun paras sijoitus näissä online-turnauksissa ikinä. Ja mä sain myös muutamia championship-pisteitä, koska mä olin top 1000 Euroopassa. Näitä pisteitä tarpeeksi keräämällä saa kutsun Worldseihin, mutta nykyään pitää olla oman maan osan eniten pisteitä keränneiden joukossa, jotta saa sen kutsun. Ruudulla lukee nyt monta eurooppalaista pääsee. Toinen tapa saada kutsu on voittaa regional-turnaus tai sitä isompi international-turnaus. Mut joo, tässä kohtaa niillä pisteillä nyt ei ole hirveästi merkitystä. Sitten tuli viimeinen local-turnaus ennen Tukholmaa. Ja mä pelasin ehkä mun huonoimman localin ikinä. Tuloksella 0-3. Joo, mä onnistuin voittamaan yhteensä 2 yksittäistä peliä. Joista toinen oli myös täysin tuuria. Tämä sama sentatiimi, joka oli toiminut tosi hyvin koko alkuvuoden ja johon mä olin alkanut luottamaan, vaan mureni käsiin tämän viimeisen lokalin aikana. Mä olin taas täysin alussa tiimin rakentamisen suhteen. Luku 3. Yritetään uudestaan. Mä pidin tämän turnauksen jälkeen muutaman viikon tauon ja odotin EUIC:n eli Euroopan isoimman turnauksen Usage-statteja, eli mitä Pokemonia oli käytetty. Ja kaikki tietää varmaan miten se meni. That was such a crazy set. Just what's going through your mind right now? International champion. Honestly, I'm just thinking about the scope. There were 1,400 players who signed up for this tournament, who entered this tournament, the biggest official Pokemon tournament of all time. 1,400 players trained their Pokemon, traveled to London, practiced with a friend, worked on their team. 1,400 people showed up to this tournament hoping and dreaming to win the entire thing. But it wasn't enough! No, saatiin kuitenkin aika paljon dataa siitä, mikä toimii ja mikä ei. EUIC:n jälkeen mä aloin testaamaan uudestaan kaikki mahdolliset restrictedit, joilla olisi mitään mahdollisuutta toimia. Miraidon. Ei toiminut. Groudon. Ei toiminut. Calyrex Shadow Rider. Ei toiminut. Calyrex Ice Rider. Ei toiminut. Sekä myös Koraidon. No, sekään ei toiminut. Terrapagosta, Kyogrea tai muita mä en edes kokeillut. Koska mä tiedän, että ne ei vaan oo mulle tässä formaatissa. Mun team buildaus oli tässä kohtaa täysin jumissa. Mulla ei ollut mitään tiimiä, johon mä pystyin luottamaan. Joten mä tein sen, mitä kuka tahansa tässä tilanteessa olisi tehnyt. Eli aloin kasaamaan uutta. Ei. Mä pidin parin päivän tauon VGC:stä. Luku 4. Uusi alku. Pienen tauon jälkeen mä sain yhtäkkiä mahtavan idean. Mun edellinen Calyrex Ice Rider-tiimi oli lopulta mun mielestä kaatunut Weather-kontrollin puutteeseen. Tässä formaatissa se tuntui aika tärkeältä Ice Riderille, koska sen yksi suurimmista uhkista on Koraidon, joka käyttää aurinkoa boostatakseen tuliiskujensa tehoa ja ätäkkiään abilitynsä avulla. Jos Koraidon ei teraa, niin ei se sit niin paha ole Ice Riderille, mutta jos se teraa, niin Terrafire Flare Blitz tekee todella paljon damagea auringossa. Joten mä sain hyvän idean. Mitä jos mä laitan Ice Riderin kaveriksi jonkun Weather-setterin? Eli Pokemonin, joka voi vaihtaa säätä. Valinta oli lopulta helppo, koska Calyrex Ice Rider toimii vain oikeastaan yhdessä Weatherissa. Snow. Snow? Ei kun Rain. Kyllä, Rain eli sade. Se vähintää tulityypin iskujen damagea ja poistaa myös sen Koraidonin boostin, koska se ei ole Sun. Ja tästä on todella paljon hyötyä Ice Riderille. Regulation G-metassa ei ole kovin montaa hyvää Rain-setteriä.
eli Pokemonia, jolla on Drizzle ability, koska manuaalinen resettaaminen on vähän hidasta. Mutta paras niistä on Kyogre, jota mä en voi käyttää, koska se on restricted. On kuitenkin yksi hyvä rainsetteri, jota mä voin käyttää. Joten mä valitsin sen ja lähdin näiden kahden ympärille rakentamaan tiimiä. Tää oli alku tiimille, jonka mä lopulta vein Tukholmaan. 2 Pokemonia ei ole kuitenkaan vielä mikään tiimi, joten oli jatkettava rakentamista. Seuraavaksi mä lisäsin ehkä parhaan Pokemonin ikinä, joka pystyy tukemaan Calyrexia ja auttamaan säänhallinnassa lukuisten muiden asioiden lisäksi. Näistä 3 Pokemonista yksikään ei ole kuitenkaan täysin attackeri. Joten seuraavaksi mä tarvisin vahvoja Pokemoneja, jotka pystyy käyttämään sadetta hyödyksi ja tekemään paljon damagea. Niiden piti myös auttaa vaikeissa matchupeissa, kuten Calyrex Shadow Rider ja Miraidon. Lopuksi tarvitsin vielä jonkun hitaan Pokemonin, joka toimisi Trick Roomissa, auttaisi setuppaamaan sen ja voittaisi vastustajan Ursifon, jos sille olisi tarve. Tähän rooliin oli vain yksi täydellinen Pokemon, joten valinta oli helppo. Näillä Pokemonilla mä lähdin Showdowniin ladderoimaan. Tää tiimi tuntui aluksi vähän oudolta, ennen kuin mä keksin miten sitä kuuluu oikeasti pelata. Mutta kun pelityyli löytyi, tää tiimi alkoi tuntumaan oikeasti todella hyvältä. Tässä kohtaa mä tiesin, että tää tiimi tulisi lähtemään Tukholmaan. Tää tiimi tuntui tuhoavan lähes jokaisen vastustajan, joka ladderilla tuli vastaan. Tää tiimi onnistui tekemään mahdottomalta tuntuvista tilanteista voitettavia. Tää tiimi pystyi voittamaan, vaikka mä tein välillä peleissä isojakin virheitä. Tää tiimi kantoi mun showdown ratingia ylöspäin, nopeammin kuin mikään muu tiimi, mitä mä olin tässä formaatissa käyttänyt. Mä jatkoin testailua parin päivän ajan ja pelasin todella monta showdown ladder-peliä. Speed Control osoittautui todella tärkeäksi osaksi tämän tiimin pelityyliä. Calyrex on melkein aina hitaampi kuin vastustaja, joten Trick Roomin setuppaaminen auttoi usein todella paljon. Tiimin supporterit pystyivät auttamaan siinä Calyrexia todella hyvin. Tässä kohtaa mulla ei ollut enää paljon aikaa rakentaa tiimiä, joten mä olin helpottunut, kun tää toimii jo ekassa versiossa näin hyvin. 2 viikkoa ennen Tukholmaa mä laskin jokaiselle tiimiläiselle parhaat mahdolliset EVt ja tein tiimistä toisen sekä viimeisen version. Ensimmäisestä versiosta muuttui ainoastaan Pokemonien statsit ja muutama terätyypitys. Jotenkin mä onnistuin luomaan kirjaimellisesti tyhjästä todella hyvän tiimin. Tää oli todella outoa, koska yleensä mä teen tosi monta versiota mun tiimeistä ennen kuin ne alkaa tuntumaan hyvältä. Joten mä otin tän ennustuksena siitä, että tää tulisi olemaan todella hyvä tiimi. Luku 5. Grain. Nyt on vihdoin aika esitellä lopullinen tiimi. Sen jäsenten roolit, movesetit ja statsit. Ensin mun pitää kuitenkin selittää tämän tiimin nimi, Grain. Vaikka, no, se on aika yksinkertainen. Nimi on yksinkertaisesti vain Regulation G plus Rain, koska tää on Regulation G Rain tiimi. Sanalla Grain on kuitenkin myös toinen merkitys, tai itse asiassa 2. Valokuvissa ja videoissa olevaa rakeisuutta kutsutaan myös nimellä Grain, joten se tuo tähän nimeen vielä lisää syvyyttä. Mä käytän Grain-efektiä mun filmityylisissä kuvissa ja joissakin videoissa, kuten tässä tällä hetkellä. Tää nimi oli jo mulla aikaisemmin mielessä, kun mä testasin sitä toista, aika samanlaista Ice Rider Rain-tiimiä. Silloin se ei vaan oikein tuntunut toimivan. Mä huomasin vasta myöhemmin, että tästä tuli aika samanlainen kuin se. Nyt, kun tiimin nimi on selitetty, on aika esitellä kaikki tiimiläiset. Ja aloitetaan tietenkin tiimin tärkeimmästä Pokemonista, eli Restrictedistä, jonka te jo tiedättekin. Tiimin ensimmäinen jäsen on Calyrex Ice Rider, jota mä tuun tässä osuudessa kutsumaan vaan nimellä Calyrex. Calyrex on mun tiimin Restricted Pokemon, eli kaikista vahvin Pokemon. Sen tavoitteena on kestää vastustajien iskut ihan vain korkealla defenseillään tai muiden tiimiläisten avulla, jonka jälkeen se voi joko iskeä lujaa tai setuppaa Trick Roomin. Calyrexin tyypitys Ice Psychic ei kuitenkaan ole mikään paras mahdollinen tyypitys kestävälle tankille. Se ei kuitenkaan ole sitä paljon haitannut, koska sen muut ominaisuudet on aivan omassa luokassaan.
Esimerkiksi sen ability on käytännössä 2 abilityä. Calyrexin ability S1 yhdistää abilityn Moxie, joka nostaa ätäkkiä yhdellä aina kun se saa tapettua jonkun vastustajan Pokemonin. Sekä abilityn Unnerve, joka estää vastustajia syömästä berryjä, kun Calyrex on kentällä. Sitä auttaa myös Scarletissa ja Violetissa Tera-mahdollisuus. Mä valitsin Calyrexin teratyypitykseksi Fire eli tuli, koska se resistaa muut tulityypin iskut sekä Bug- ja Steel-tyypin iskut. Ja poistaa myös heikkauden Dark- ja Coast-tyypeillä. Ainut heikkous, joka ei muutu, on Rock, mutta hyviä Rock-tyyppejä nyt ei muutenkaan paljon ole, niin sillä ei ole kauheasti väliä. Tuliteralla on myös toinen hyöty. Se antaa Calyrexille immuniteetin Burnia vastaan. Burn eli palaminen on tulityypin statuskondition, joka tekee hieman damagea joka vuoro, kun Pokemon on burnattuna. Tämä ei ehkä kuulosta kovin pahalta, mutta se ei ole ainut asia, mitä Burn tekee. Burn myös puolittaa fyysisten iskujen tehon, joka on isoin syy, miksi mä halusin Calyrexille mahdollisuuden estää sen. Seuraavaksi Calyrexin itemi, johon on oikeastaan vain yksi hyvä vaihtoehto, Clear Amulet. Se on itemi, joka estää vastustajaa laskemasta Calyrexin statseja. Sitä on eniten hyötyä Intimidate-abilityn omaavia Pokemoneja vastaan. Intimidate on ability, joka laskee molempien vastustajien ätäkkiä yhdellä, kun Intimidate Pokemon astuu sisään kentällä. Ja Calyrex ei haluaisi sen ätäkkiä tiputettavan. Clear Amuletista on myös hyötyä esimerkiksi Parting Shot-iskua vastaan. Parting Shot on isku, joka vähentää vastustajan ätäkkiä ja special ätäkkiä sekä vaihtaa käyttäjän ulos kentältä. Parting Shot ja Intimidate ovat molemmat tosi yleisiä esimerkiksi Incineraarilla, jonka tyypitys on muutenkin hyvä Calyrexia vastaan. Tämä tekee Clear Amuletista täydellisen itemin fyysiselle hyökkääjälle, kuten Calyrex Ice Rider. Sitten tarvitaan vielä tietenkin hyvät iskut, jotta hyvästä Pokemonista, itemistä, abilitystä ja teratyypityksestä saadaan kaikki irti. Calyrexin paras moveset on aika selkeää, mutta se piti silti miettiä tarkkaan. Ja mietinkin muutamaa eri iskua, kunnes lopulta päädyin varmaan siihen yleisimpään. Ensimmäisessä slotissa on tietenkin Calyrexin oma signature move, Glacial Lance. Tällä fyysisellä jäätyypin iskulla on 120 base power ja 100 accuracy. Se myös osuu molempiin vastustajiin double battleissa. Calyrex saa myös saman tyypin attack-bonusta, eli stabia, koska se isku on jäätyyppiä ja Calyrex on jäätyyppiä. Stab antaa 1.5x bonuksen kaikkiin iskuihin, jotka ovat samaa tyyppiä kuin käyttäjä. Tämä boosti tosiaan lisätään sen base poweriin, joka tekee Glacial Lanceista vieläkin tehokkaamman. Yhdelläkään Calyrexillä ei pitäisi olla syytä olla käyttämättä tätä iskua. Toisen moveslotin vie High Horsepower. Tämä fyysinen maatyypin isku on Calyrexin paras Coverage-isku. Coverage-iskut ovat iskuja, joille ei saa stabia, mutta niitä käytetään sellaisia Pokemoneja vastaan, jotka resistaavat stab-iskuja. High Horsepower tekee superia tuli- ja steel-tyyppeihin, joihin jääiskut eivät tehoa. High Horsepowerin base power on 95 ja accuracy, se on myös 95. Sillä on siis mahdollisuus mennä ohi, mutta se on todella pieni, eikä sen pitäisi haitata usein pelien voittamisessa. Kolmannessa move-slotissa on tietenkin Trick Room, Psychic-tyypin statusisku, joka luo Trick Room Field Conditionin. Trick Room kestää seuraavat 5 vuoroa, mutta se laskee mukaan sen vuoron, mitä se käytetään, ja se käytetään aina viimeisenä, joten käytännössä 4 vuoroa. Trick Roomin ollessa päällä pelin Speed Order on käänteinen, eli hitaat Pokemonit pääsevät hyökkäämään ensin ja sitten vasta ne nopeat. Calyrex on hidas, joten tästä on sille paljon hyötyä. Jos Pokemon ehtii flinchaantua tai pyörtyä ennen kuin se pääsee käyttämään Trick Roomin, niin sit se ei käytä sitä. Tätä varten muiden tiimiläisten pitää auttaa Calyrexia saamaan Trick Room päälle. Viimeinen isku Calyrexilla on Protect. Se on normal-tyypin statusisku, joka estää vastustajaa osumasta protektanneeseen Pokemoniin 1 vuoron ajan. Tämä on ehkä tärkein isku VGC:ssä, ja ilman sitä peli ei oikein toimisi. Protectia ei voi kuitenkaan käyttää joka vuoro varmasti. Jos yrität käyttää Protectia 2 vuoroa putkeen, sen accuracy tippuu vain 33%. Jos kuitenkin onnistut protektaamaan 2 vuoroa putkeen,
kolmannella kerralla sen accuracy tippuu vain 25%. Protect ei ole ehkä kestävällä Pokemonilla, kuten Calyrex, se kaikkein tärkein isku. Mutta mä itse tykkään, että monella Pokemonilla tiimissä on Protect. Joten mä yleensä laitan sen niille, jos se vain mahtuu siihen movesettiin. Sitten mennään Calyrexin statseihin. Tai ei itse asiassa ihan vielä mennä. Koska mun olisi varmaan hyvä ensin selittää, että miten statsit toimii pääsarjan Pokemon-peleissä. Ensimmäisenä on Pokemonin base-statsit, jotka ovat jokaisella saman lajin Pokemonilla aina samat, eikä niitä voi muuttaa. Base-statsit määrittävät usein, kuinka Pokemonia kannattaa käyttää. Ne ovat käytännössä pohja, jonka päälle aletaan rakentamaan niin sanottua buildia. Jokaisella Pokemonilla on 6 statsia, joilla jokaisella on oma base-statsinsa. Base-statteja ei näe suoraan pelistä itse, mutta niitä voi katsella nettisivuilla, kuten Bulbapedia tai Pokemon Database. Tässä on esimerkkinä Calyrex Ice Riderin base-statsit. Niin kuin tästä nyt näkee, Calyrexin attack ja defensiiviset statsit ovat todella korkeita. Ja special attack sekä speed ovat alhaiset. Seuraavaksi IVt, eli individual valuet, eli yksilölliset arvot. Nämä voivat jokaisella Pokemonilla olla erilaiset. IV-statseja on myös 6. Yksi jokaiselle statsille. IVt voivat olla mitä vaan väliltä 0-31. Normaalisti villin Pokemonin IVt generoituvat randomisti, kun kohtaat sen taistelussa. Joidenkin villien Pokemonien, kuten esimerkiksi legendaaristen, IVt ovat vähemmän randomit. Ja esimerkiksi Raging Boltia ei voi saada muulla kuin 21 attack IVllä. IVitä voi kuitenkin nostaa hypertreenaamalla, eli pelistä riippuen annat hypertreenaus NPClle Potlecapin tai Golden Potlecapin ja saat nostettua Pokemonin IVn tai IVt täyteen 31. Hypertreenattavan Pokemonin pitää myös olla level 100 tai 50, riippuen pelistä. IVitä ei voi kuitenkaan laskea tai valita tarkemmin itse. Jotkin Pokemonit haluavat käyttää esimerkiksi pienempää Speed IVtä, jotta olisivat nopeampia Trick Roomissa. Joten tämä tekee joidenkin Pokemonien hankkimisesta vaikeampaa. Koska IVitä ei voi pienentää, niin pitää löytää se 0 IV tai 1 IV tai mikä vaan on tarpeeksi hidas. Kolmantena on EVt, eli Effort Valuet, eli suoritusarvot. Joo, mä en keksinyt näille parempaa suomenkielistä nimitystä. Jokaisella Pokemonilla voi olla maksimissaan 510 EVtä. Niin kuin nimestäkin saattaa jo päätellä, nämä ovat pisteitä, joita voit saada Pokemonin statseihin treenaamalla sitä. Esimerkiksi taistelemalla villejä Pokemoneja vastaan tai käyttämällä vitamiineja Pokemoniin, joka on se yleisemmin käytetty ja paljon nopeampi tapa saada EVitä. EVitä voi myös laskea tietyillä marjoilla sekä mocheilla uusimmissa peleissä. Tästä on hyötyä, jos haluat esimerkiksi rakentaa Pokemonisi EVt uudestaan tai laitoit vahingossa johonkin statsiin liikaa EVtä. 510 EVstä vain 252 voi olla yhdessä statsissa. 4 EVtä antaa aina yhden stattipisteen 100 levelillä. Eli 50 levelillä 8 EVtä antaa yhden stattipisteen. 50 levelisillä Pokemoneilla ensimmäisen stattipisteen saa jo 4 EVllä. En tiedä laskitko jo itse, mutta 50-levelisellä Pokemonilla 510 EVstä jää aina yli 2. Tälle ei voi mitään. 2 EVtä jää aina yli VGC-Pokemoneilla. Ihan sama, miten EVt asettelet. Mä en osaa tarkemmin sanoa, miten tää toimii 100-levelisillä Pokemoneilla, koska VGC:ssä 50 on level cap, niin joo, mut selvittäkää itse, jos kiinnostaa. Jos laitat 252 EVtä Pokemonin yhteen statsiin, se antaa sille 32 stattipistettä siihen statsiin. Olettaen, että sen nature, joihin mennään kohta, on neutraali ja IVt 31. Joten EVt tekevät Pokemonista todella paljon vahvemman ja ovat todella tärkeitä kilpailullisessa pelaamisessa. Sitten viimeisenä vielä Pokemonin nature, eli luonne. Jokaisella Pokemonilla on joku nature. Naturet jaetaan 2 isompaan kategoriaan. Neutraalit ja boostaavat. Neutraalit naturet eivät vaikuta Pokemonin statseihin mitenkään, eikä niitä käytetä yleensä kilpailullisesti. Boostaavat naturet boostaavat aina yhtä statsia 10%,
ja alentavat toista 10%. Yksikään nature ei vaikuta HP-statsiin. Kilpailullisesti käytetään eniten natureita, jotka vähentävät Pokemonin turhaa attack-statsia. Eli fyysisillä hyökkäjillä miinus special attack nature ja special hyökkäjillä miinus attack nature. Tällä tavalla saat nostettua jotakin Pokemonin käyttämistä statseista, mutta siitä ei ole haittaa muille statseille, koska miinustettua statsia ei käytetä. Defensen tai Special Defensen miinustaminen naturella on todella harvinaista. Siitä on oikeastaan hyötyä vain, jos käyttää Endeavor-iskua ja Focus-itemia, jolloin haluat vastustajan tiputtavan Pokemonisi yhteen HP:seen, jotta voit tehdä saman vastustajalle, käyttäen Endeavoria. Speedia miinustavia naturaita käytetään kuitenkin usein Trick Room-tiimeissä, jotta Pokemonisi on varmasti vastustajan Pokemonia hitaampi. Siinä oli kaikki, mitä sun pitää nyt tietää Pokemonien statseista. Joten mennään nyt oikeasti niihin Calyrexin statseihin. Normaalisti mä aloittaisin stattien pulldaamisen speedistä, mutta Calyrexillä sille ei ole niin väliä. Joten se ei ollut ensimmäinen asia, mitä mä mietin tällä kertaa. Syynä tähän oli enimmäkseen se, että mä en jaksanut hankkia 0 Speed EV Calyrexia, koska siihen olisi voinut mennä ikuisuus. Joten mä päätin aloittaa Calyrexin attackista. Calyrex on yleensä vastustajaa nopeampi Trick Roomissa, joten sen ei välttämättä tarvitse tappaa kaikkia yhdestä. Tärkein matchup on kuitenkin Miraidon, joka ei pitäisi olla kovin vaikea tappaa yhdellä iskulla Calyrexilta. Ja näinhän se onkin. 76 attack EVtä ja Adamant eli plus attack miinus special attack nature on tarpeeksi siihen, että Calyrexilla on 93,75% mahdollisuus saada Miraidon yhdellä Glacial Lancella alas. Mä laskin tän 44 HP EV ja 4 Defense EV Miraidonilla, koska se harvoin on sitä kestävämpi. Eli kaikki heikommat ainakin kuolee yhdestä. Nyt varmaan mietit, että miksi siihen on 93,75% mahdollisuus, että se Glacial Lance tappaa ton Miraidonin. Tää johtuu siitä, että Pokemonissa kaikki iskut ei aina tee saman verran damagea. Damagen laskukaavassa lisätään lopuksi vielä damage-kerroin, joka on 85-100%. Eli jos saan kaikista pienimmän damage-kertoimen 85%, eli niin sanotun low rollin, se ei riitä tappamaan tätä kyseistä Miraidonia. Tässä samalla on myös hyvä kertoa toisesta satunnaisesta damage-kertoimesta. Eli critical hitistä. Jokaisella iskulla on myös 1/16 mahdollisuus olla critical hits, jolloin se saa vielä 1,5x extra damage-kertoimen ja ohittaa hyökkäjän attack dropit sekä vastustajan defense boostit. On olemassa myös itemeitä kuten Scope Lens ja abilityjä kuten Super Luck ja iskuja kuten Focus Energy, jotka nostavat critical hitin mahdollisuutta. Näitä kuitenkin käytetään todella harvoin kilpailullisesti, koska tuuriin luottaminen ei ole hyvä strategia. Yleensä kritit ovat vain sattumia, joita käy joskus. Ne voivat joskus auttaa voittamaan tai johtaa häviöön. Sitten mennään Calyrexin defensiivisiin statseihin. Ne on kaikki tässä yhdessä, koska niillä on täysin sama tarkoitus, joka on tietenkin pitää Calyrex elossa. Koska mä käytin vaan 76 EVtä ja Nature Boostin sen attackiin, eikä speediin tarvii säästellä EVitä. Mulla on käytössä vielä 432 EVtä Calyrexin defensiivisiin statseihin. Aloitetaan siitä, mitä mä halusin Calyrexin kestävän. Tärkeimpänä tietenkin Choicepex Miraidonin Electrodrift Electric Terrainissa ja toisen Calyrexin eli Shadow Riderin Astral Barrage Life Orb Boostilla. Näistä kuitenkin Miraidon tekee jotenkin enemmän damagea, vaikka se ei ole edes superia. Mä laskin 244 EV plus Special Attack Nature Miraidonin mukaan nämä, koska se oli käytetyin ja Max Special Attack ei vaikuta paljon. Jotkut Miraidonit on muutenkin plus Speed Naturella, joten ne tekee paljon vähemmän damagea. Eli miten paljon Special Defenseä tarvitaan? Mä päädyin laittamaan 212 EVtä Special Defenseen ja 204 EVtä HP:seen. Tällä spreadillä tuo aikaisemmin mainittu Miraidon tekee maksimissaan 99% tähän Calyrexiin. Eli Calyrex selviää parilla HP:lla. Mä en tietenkään laskenut critical hittejä mukaan, koska se olisi mahdoton selvitä. Tämä Special Defense ja HP riittää kestämään melkein minkä vaan special attackin, jos vastustajalla ei ole boosteja. Tässä näette vielä muutaman kalkin eli laskelman. Sitten
oli vielä 16 EV:tä jäljellä, joista 12 meni tietenkin defenseen, koska se oli ainoa tarvittava statti, joka oli jäljellä. Tämä defense ja HP riittäisi kestämään melkein minkä vaan fyysisen iskun. Tässä vielä muutama fyysisen puolen kalkki. 4 EV:tä vielä jäljellä. Kyllä, ne pitää siis käyttää vielä johonkin. Mutta niistä ei ole hyötyä mihinkään tarvittavaan statsiin. Vai onko? Mä sanoin alussa, että mä en jaksanut hankkia 0 Speed EV Calurexia. Mutta mä en kertonut, mikä mun Calurexin Speed EV on. No, sehän on 31, eli maksimi. Tämä tarkoittaa sitä, että mun Calurex on yhtä nopea tai hidas kuin mikä tahansa muu 31 EV Calurex. Eli jos vastustaja on myös valinnut 31 Speed EV Calurexin, meillä on Speed tie, eli tasapeli. Speed tie tilanteessa peli arpoo, kumpi pääsee iskemään ensin, joka ei tietenkään ole kovin hyvä juttu. Koska mun Calurex on valmiiksi nopeampi kuin normaalit Trick Room Calurexit. Sitä ei haittaa olla vielä 1 speedipisteen nopeampi. Ja mulla on 1 pisteen verran EVitä vielä jäljellä. Mä laitoin siis loput EVt Speediin Trick Room Pokemonilla. Nyt mä ainakin tiedän, että mä oon aina vastustaen hidasta Calurexia nopeampi Trick Roomin ulkopuolella. Tässä vielä Calurexin oikeat statsit 50 levelillä sekä sen moveset, item ja terätyypitys. Tää ei ehkä ole mikään kaikista paras spreadi, mutta mun mielestä tää on hyvä. Mun tiimi ei kuitenkaan ole kunnon Trick Room tiimi, joten Calurexin ei tarvi olla tän hitaampi. Eli extra speed ei haittaa. Tiimin toinen jäsen on Pelipper, Butterflying-tyypin pönttölintu Hoennista. Sen tärkein tehtävä tässä tiimissä on hallita säätä. Pelipperin ability Drizzle tuo sateen aina, kun se laitetaan kentälle. Joten vaihtamalla sitä sisään ja ulos oikeaan aikaan saan pidettyä Weather Controlin eli säänhallinnan yllä. Tästä on hyötyä Calurexille ja muille tiimiläisille, sekä tietenkin myös Pelipperille itselleen. Pelipperille itemiksi mä annoin Focus Shastin. Se auttaa sitä kestämään minkä vaan iskun 1 HP:lla kerran. Tän itemin tärkein tarkoitus on kestää mahdolliset kritit ja iskut, joita mä en osannut olettaa. Jonka jälkeen Pelipper pystyy vielä vaihtamaan pois kentältä ja tulemaan takas kentälle, kun sään vaihtamista tai setuppaamista taas tarvitaan. Terätyypiksi Pelipperillä oli pari vaihtoehtoa, mutta mä päädyin lopulta Grass-teraan. Se auttaa Pelipperiä resistaamaan Electric eli sähkötyypin iskuja, jotka olisivat normaalisti 4x superia siihen. Ground olisi ollut täysin immuuni sähkötyypin iskuille, mutta Grass on muuten paljon parempi vaihtoehto. Nimittäin Grass-tyypit ovat immuuneja Powder eli jauhoiskuille, kuten Spore, Sleep Powder ja Rage Powder. Tämä on todella hyvä ominaisuus, koska esim. Among Us on todella yleinen Pokemon ja se käyttää Sporea, sekä myös Rage Powderia. Ja jos Pelipper on Tera Grass, Among Us ei pysty käytännössä tekemään mitään sillä. Sitten mennään iskuihin, jotka Pelipperin roolissa ei ehkä ole se kaikista tärkein asia, mutta nekin pitää olla silti tarkkaan mietittyä. Ensimmäisessä moveslotissa on Weather Ball, 50 power ja 100 accuracy normal-tyypin isku, joka muuttaa tyypitystä sään mukaan sekä saa säästä power boostin. Koska Pelipper tuo aina sateen mukanaan, kun tulee kentälle. Weather Ball on melkein aina 100 power ja 100 accuracy vesityypin isku. Tämä tekee siitä Pelipperin vahvimman vesiiskun, joka on isoin syy, miksi mä tän valitsin sille. Weather Ballista voi olla myös hyötyä, jos vastustaja vaihtaa sään, koska se muuttuu silloin joko Ice, Fire tai Rock-tyypin iskuksi, tietenkin säästä riippuen. Eli Pelipper voi saada hyvän coverage-iskun jotain vastustajan Pokemonia vastaan, jos annat vastustajan sään pysyä yllä. Toinen isku Pelipperillä on Hurricane. 110 power, 70 accuracy Special Flying-tyypin isku. Tää isku hyötyy myös sateesta ja paljon. Mä yleensä välttelen pienen ackuracyn iskuja, mutta sateessa Hurricanen accuracy nousee täyteen 100. Tämä tekee siitä Pelipperin parhaan Flying-tyypin iskun. Ja Flying-tyypin iskuja on välillä todella vaikea saada tiimiin, niin kuin tulemme myöhemmin näkemään. Joten se on todella hyvä valinta Pelipperillä. Se on tietenkin myös stabia ja tekee superia moniin Pokemoneihin, jotka resistaavat Pelipperin vesityypin iskuja, kuten Urshifu, Rapid Strike tai Among Us.
Kolmannessa slotissa on Tailwind. Flying-tyypin statusisku, joka tuplaa oman tiimin nopeuden 4 vuoron ajaksi. Vaikka mun tiimissä on myös Trick Room, Speed Controllia voi aina olla enemmän. Tailwind ei ehkä ole kaikista hyödyllisin apu Calyrexille, mutta muita tiimiläisiä se auttaa paljon. Pelipper ei muutenkaan tarvitse enempää hyökkäyjäiskuja, koska se ei ole ätäkkeri. Joten Tailwind täyttää sopivasti tämän kolmannen slotin. Neljännessä ja viimeisessä move-slotissa on Wildcard. Tämä rock-tyypin statusisku on käytännössä Protect, mutta se suojaa vain spread-iskuilta. Eli iskuilta, jotka osuvat molempiin Pokemoneihin samalla puolella kenttää. Tai myös käyttäjän viereiseen Pokemoniin, jos kyseessä on esim. Earthquake tai Discharge. Mutta Wildcard suojaa sun molemmat Pokemonit näiltä spread-iskuilta, joten se on joissain tilanteissa parempi kuin Protect. Etenkin silloin, jos sä onnistut arvaamaan, että vastustajalta tulee spread-isku. Wildcard on myös todella harvinainen isku, ja siitä on paljon hyötyä esimerkiksi molempia Calyrexeja vastaan. Tämä tekee Wildcardista täydellisen iskun Pelipperin 4. slottiin, kerta se sen oppii. Sitten vielä Pelipperin statsit. Pelipperin tärkein tehtävä on tuoda sade kentälle, mutta se tarvitsee silti hyvät statsit, jotta se ei ole täysin turha silloin kun se on kentällä. Aloitetaan Pelipperin IVistä tällä kertaa. Mä hankin 0 Attack IV Pelipperin, koska se ei tarvitse attackia special-hyökkäjänä. Pelipper on myös perus Pokemon, joten sä pystyt breedaamaan sitä. Ja tällä tavalla sille pystyy helposti saamaan 0 IV:itä. Pienestä attackista on hyötyä esimerkiksi, jos vastustaja käyttää sun Pokemoniin Foul Play-iskun, joka käyttää kohteen attackia damagen laskentaan. Tai jos sun Pokemon on confusattu, eli hämmentynyt, koska se käyttää sen omaa attackia Confusion damagen laskemiseen. Sitten EVt, ja aloitetaan Speedistä, koska se on varmaan Pelipperin tärkein statsi. Koska Pelipperillä on Focus Sash ja se kestää aina yhden iskun, joten se pystyy aina setuppaamaan Tailwindin. Tailwindissä Pelipperin ja muiden tiimiläisten Speed tuplaantuu, joten sen Speed statsi kannattaa laskea niin, että ottaa huomioon myös Tailwindin. Mä laitoin 212 EVtä Pelipperin Speediin, joka tekee Pelipperin lopulliseksi Speed statsiksi 112. Tämä tekee Pelipperistä 1 pisteen Calyrex Shadow Rideria nopeamman Tailwindissä. Shadow Rider on yksi nopeimmista Pokemoneista ja nopein, minkä Pelipper pystyy outspeedaamaan Tailwindissä ilman speedia boostaavaa naturea. Joten tää oli sille täydellinen speedi. Sitten Pelipperin toisiksi tärkein statsi, eli Special Attack. Mä laitoin sille vaan täydet 252 EVtä Special Attackiin. Sekä Modes Naturen, joka boostaa Special Attackia ja vähentää Attackia. Koska Pelipper käyttää Special Attackia ja sillä on se Focus Sash itemi, tämä on paras tapa käyttää sen EVt. Tämä Special Attack riittää esimerkiksi siihen, että Pelipper saa useimmat Ogerbon Heartflameit alas yhdellä hurrikanella, sekä melkein minkä vaan Pokemonin, joka on heikko Water-tyypin Weatherballille. Eli Pelipperistä tuli lopulta ihan hyvä special attackeri. Tässä vielä muutamat kalkit eli laskelmat siitä, mitä Pelipper saa tapettua 1, 2, 3 ja niin edelleen. Loput EVt mä sijoitin luonnollisesti Pelipperin HP:seen ja defenseihin. Eli 4 EVtä HP:seen ja Special Defenseen sekä 36 EVtä defenseen. Tämä auttaa sitä kestämään joitakin iskuja tarvittaessa. Ja tässä näette ainoan defensiivisen kalkin, minkä mä oon tehnyt Pelipperille. Ja tässä vielä Pelipperin oikeat statsit 50 levelillä. Aika perus Pelipper spreadi mä sanoisin. Mutta tää toimii hyvin. Kolmas tiimiläinen on mun lemppari Pokemon. Incineroar, Fire Dark tyypin starter-Pokemon Alolasta. Sen tehtävä tässä tiimissä on supporttaa eli tukea Calyrexia sekä muita tiimiläisiä. Incineroarista hyvän tekee sen ability, Intimidate, joka laskee molempien vastustajien attackia, kun Incineroar laitetaan sisään kentälle. Se ei kuitenkaan missään nimessä ole ainut hyvä puoli tässä Pokemonissa. Incineroaria auttaa myös sen hyvät statsit, erittäin syvä move pool sekä sen todella hyvä tyypitys. Incineroar on Fire- ja Dark-tyyppiä,
joten se resistaa todella montaa tyypitystä sekä on immuuni psychicille. Tulityyppi estää myös burnin, niin kuin me tiedetäänkin jo, ja siitä on hyötyä fyysiselle hyökkäjälle, vaikka se toimisikin supporttina eikä attackerina. Teratyypiksi mä valitsin Incineroarille Ghost, koska se muuttaa Incineroarin fighting-heikkouden immuniteetiksi. Sekä antaa sille myös immuniteetin normal-tyypin iskuille, kuten Fake Out. Ghost poistaa myös heikkouden maa-, vesi- ja rock-tyypeillä, joten se on yleensä paras teratyypitys Incineroarille. Itemiksi Incineroarille mä annoin Safety Gogglesit. Tää itemi estää kaikki powder- eli jauholiikkeet sekä Sandstormin damagen. Niin kuin mä peliperin kohdalla kerroinkin jo, niin powder-liikkeiden immuniteetti on todella hyvä. Ja Safety Goggles antaa sen ilman, että sun täytyy terata. Se tietenkin vie item-slotin, mutta Incineroar ei välttämättä tarvii mitään muuta itemiä. Varsinkaan tässä tiimissä. Ja Sandstorm-immuniteetti on oikeastaan vaan hauska bonus, koska Sand on todella harvinainen Weather ja muutenkin se, että saat pikkasen damagea siitä, niin ei haittaa kovin paljon. Sitten mennään Incineroarin iskuihin, jotka oli kaikista vaikein päättää tälle Pokemonille, koska vaihtoehtoja on todella paljon ja monet niistä on hyviä. Mä pystyin tietenkin valitsemaan vain 4 iskua, ja loppujen lopuksi vaihtoehtoja ei ollut kovin paljon, kun mä tiesin täysin, mitä mä haluan tämän Incineroarin pystyvän tekemään. Ensimmäisessä move-slotissa on tietenkin Incineroarin tärkein ja ehkä myös törkein isku, Fake Out. Fake Out on 40 power, 100 accuracy, normal-tyypin fyysinen isku, jota voi käyttää vain ekalla vuorolla, kun Pokemon astuu kentälle. Tämä saattaa kuulostaa aivan turhalta iskulta vielä tässä vaiheessa, mutta Fake Outin tarkoitus ei ole tehdä damagea, vaan estää vastustajaa liikkumasta. Nimittäin Fake Out iskee melkein aina ensin ja flinchaa vastustajan ennen kuin se kerkee iskeä. Fake Outin pystyy estämään vain Protectilla, Quick Guardilla, nopeammalla Fake Outilla tai olemalla Ghost-tyyppi, koska Ghost-tyyppeihin normal-tyypin iskut ei tehoa. Covert Cloak estää myös Fake Outin flinchin, koska se on itemi, joka estää kaikkien iskujen secondary-efektit. Ja on myös abilityjä, kuten Inner Focus, jotka estävät flinchit. Voit tietenkin myös vaihtaa Pokemonin pois Fake Outin edestä, mutta jos arvaat väärin ja siihen slottiin ei tulekaan Fake Outia, niin vaihto voi olla turha ja pahimmassa tapauksessa myös vaarallinen. Fake Out on yksi parhaista iskuista VGC:ssä, koska sillä pystyy estämään vastustajaa liikkumasta ja antamaan Fake Out Pokemonin kaverille esimerkiksi yhden ekstra vuoron hyökätä. Tai se tuppaa Trick Roomin. Ymmärrätkö nyt, miksi Ghost Tera on tärkeä Incineroarilla? Se estää vastustajan nopeamman Fake Outin, jotta pääsen itse käyttämään samaa iskua. Tai jotain muuta. Esimerkiksi toisessa slotissa olevaa Parting Shottia. Tämä on Dark-tyypin statusisku, joka vähentää vastustajan attackia ja special attackia sekä vaihtaa käyttäjän ulos kentältä. Parting Shot toimii Incineroarilla todella hyvin, koska se antaa sille uuden mahdollisuuden tulla taas kentälle, tiputtaa vastustajien attackia uudella Intimidateilla ja sitten käyttää Fake Outia uudestaan. Parting Shotin tärkein ominaisuus on tuo poisvaihtaminen, joka voi tapahtua myös kesken vuoron tai vuoron lopussa, jotta kentälle tuleva Pokemon ei ota damagea vaihtaessaan sisään. Tämä auttaa myös tietämään, minkä Pokemonin haluat vaihtaa sisään, kun olet nähnyt jo vaihtaako vastustaja omiaan, tai mitä iskuja hän on käyttänyt. Parting Shotin attack ja special attack dropit voivat myös olla todella hyödyllisiä joissain tilanteissa, kun tarvitset lisää damage-kontrollia. Kolmannessa move-slotissa Incineroarilla on Knockoff. 65 power 100 accuracy Dark-tyypin fyysinen isku, joka saa 1,5-kertaisen damage boostin, jos vastustajalla on itemi. Tämä isku myös poistaa vastustajalta kyseisen itemin. Knockoff myös auttaa saamaan alas Calyrex Shadow Riderin, koska se ottaa tästä iskusta 4x super effective damagea. VGC:ssä kaikilla Pokemoneilla on itemi, jos ne ei ole sitä vielä käyttänyt. Itemin poistaminen on usein todella hyödyllistä. Sillä voi esimerkiksi vähentää vastustajan damagea, jos sillä on boost-itemi. Knockoff saa myös stabia, koska se on Dark-tyypin isku. Tämä on myös mun Incineroarin ainut tavallinen hyökkäävä isku. Incineroarin viimeinen
ja ehkä myös vähäisin isku on Will-O-Wisp. Tämä tulityypin 85 accuracy statusisku burnaa vastustajan, jos se osuu. Tästä on hyötyä fyysisiä hyökkääjiä vastaan, niin kuin varmaan on jo tullut selväksi. Will-O-Wisp auttaa paljon esimerkiksi Samasentaa vastaan. Burnin pienestä chip damagesta voi myös joskus olla hyötyä. Eipä mulla oikeastaan ole muuta kerrottavaa Will-O-Wispistä. Mutta Incineroarin statseista pitää vielä kertoa. Incineroarin tehtävä on vaihdella sisään ja ulos, sekä auttaa muita tiimiläisiä sen iskuilla. Incineroarin ei siis tarvitse tehdä paljon damagea, joten mä voin keskittyä tekemään siitä todella kestävän. Incineroar ei myöskään ole special-hyökkääjä, tai kaikista hitain Trick Room Pokemon, joten se ei tarvitse 0 IV:tä. Mä pidin siis kaikki IV:t täydessä 31. Mä laitoin kaikki Incineroarin EV:t sen defensiivisiin statseihin. Lopullinen spreadi on 244 EV:tä HP:ssä, 188 EV:tä defensessä sekä defenseä boostaava ja special attackia vähentävä natura, eli impish. Loput 76 EV:tä mä laitoin special defenseen. Ja tässä näette Incineroarin oikeat statsit levelillä 50. Sillä on 85,6% mahdollisuus elää Max Attack Ursifun Surging Strikes. Ja se kestää aika lailla minkä tahansa neutraalia damagea tekevän iskun. Incineroarin Base Attack on sen verran hyvä, että ilman Attack Investmenttiakin se pystyy tappamaan yhdestä Pokemoneja, jotka on heikkoja Dark-tyypin iskuille, kuten Terraghost Chiyu ja aikaisemmin mainittu Calyrex Shadow Rider. Tosi kiva päästä käyttämään mun lemppari Pokemonia mun ekassa Regional-tiimissä. Ja tästä tuli loppujen lopuksi ihan hyvä spreadi ja movesetti ja niin edelleen, vaikka tää onkin aika perus. 4. tiimiläinen on kaikista rikkinäisin Pokemon ikinä, Urshifu Rapid Strike, eli Water Fighting-tyypin Urshifu. Niille, ketkä ei tiedä, niin Urshifusta rikkinäisen tekee sen ability, Unseen Fist. Tämä ability antaa Ursifun iskeä vastustajan protectin läpi, millä vaan iskulla, mikä tekee kontaktia vastustajaan. Eli esimerkiksi Close Combat. Protect on VGC:ssä ehkä kaikista tärkein isku, ja se määrittää paljon, miten peliä pelataan. Ilman Protectia pelistä tulisi aika nopeasti vaan kumpi on nopeampi ja pystyy tappamaan vastustajan yhdellä iskulla. Ja se ei olisi hauskaa. Joten Pokemon, joka pystyy iskemään Protectin läpi, on aika rikkinäinen. Urshifu on myös mainio valinta Rain-tiimiin, koska sen iskut saa sateesta boostin. Itemiksi Urshifulle mä annoin Choice Scarfin. Se on itemi, joka lukitsee Pokemonin käyttämään vain ensimmäistä iskua, mitä sillä klikataan. Tää tietenkin resettaa aina, kun Urshifu vaihtaa pois kentältä ja takaisin sisään. Mutta Choice Scarfista on tietenkin myös hyötyä, eihän mä sitä muuten valitsis. Se antaa Urshifulle 1.5x boostin sen speediin, joka on todella hyvä boosti. Ursifun speed ei oo tavallisesti mikään paras, eikä sen muutenkaan tarvii usein vaihdella iskuja, joten tää on sille todella hyvä itemi. Ursifun teratyyppi on aika yksinkertainen, koska mä valitsin sille vaan Water. Water poistaa Fighting-tyypin heikkoudet ja tietenkin myös resistit. Oikea syy, miksi mä valitsin tän teratyypityksen Ursifulle, on boosti sen vesi-iskuihin. Ursifu on attackeri, eikä sen tarvitse välttämättä olla kentällä kovin montaa vuoroa ollakseen hyödyllinen. Terra Water auttaa sitä saamaan monia Pokemoneja yhdellä alas, jotka ei normaalisti menisi. Terra Water komboaa myös todella hyvin ton Rainin kanssa. Sitten mennään Ursifun iskuihin. Ja ensimmäisessä move-slotissa on Surging Strikes. Tämä 25 power 100 accuracy Water-tyypin fyysinen multihit-isku on Ursifun oma signature-isku, nimenomaan tämän Rapid Strike Ursifun. Se iskee aina 3 kertaa, joten sen base power on oikeasti 75. Monesta iskusta on myös hyötyä esimerkiksi Focus Sash-itemillä tai Sturdy-abilityllä varustettuja Pokemoneja vastaan, koska se iskee monta kertaa ja ignoraa Shashin tai Sturdyn vaikutuksen. Surging Strikes on myös tietenkin kontakti-isku, eli Urshifu pystyy iskemään sillä Protectin läpi. Mutta ei siinä vielä kaikki. Nimittäin Surging Strikes saa jokaisella iskulla pakosti critical hitin.
Eli se tekee vielä enemmän damagea ja ignoraa Ursifun attack dropit sekä vastustajien defense boostit. Tämä isku tekee Ursifusta vieläkin rikkinäisemmän. Toisessa moveslotissa Ursifulla on close combat. Tämä 120 power, 100 accuracy fyysinen fighting-tyypin isku on Ursifun paras fighting-tyypin isku. Sen ainut huono puoli on se, että joka kerta kun sä käytät close combatin, niin sun defense ja special defense tippuu yhdellä. Nämä dropit saa tietenkin pois vaihtamalla Ursifun pois kentältä, joka myös resettaa Choice Scarfin lukituksen. Ursifu siis vaihtaisi muutenkin välillä ulos, joten tämä ei ole kaikista huonoin sivuvaikutus. Lisäksi, niin kuin aikaisemmin mainittiin, Close Combat on myös kontakti-isku. Kolmannessa moveslotissa on Aguayet. Tämä 40 power, 100 accuracy vesityypin fyysinen priority-isku voi olla todella tehokas Ursifulla sateessa sekä Waterteran kanssa, tai jopa molemmilla boosteilla samaan aikaan. Aguayet siis iskee lähes aina ekana, koska se on priority-isku. Tästä on hyötyä esimerkiksi nopeampia vastustajia vastaan. Aguayet on myös kontakti-isku, joten sekin iskee Protectin läpi. Viimeisessä moveslotissa myös Ursifulla on se kaikista vähäisin isku. Nimittäin Coaching. 100 accuracy fighting-tyypin statusisku, joka nostaa viereisen Pokemonin attackia sekä defenseä yhdellä. Normaalisti Choice Item Pokemoneilla ei käytetä statusiskuja, koska sen jälkeen sä et voi käyttää mitään muuta iskua, niin niistä on harvoin hyötyä. Mutta Calyrex Ice Rider-tiimissä Coaching voi olla todella hyödyllinen. Jos vaikka liidaat Ursifun ja Calyrexin, mutta Ursifusta ei oikein ole hyötyä liidissä, etkä sä halua vaihtaa sitä pois, ettei mikään takana oleva Pokemon ota damagea. Sä voit vaan klikkaa Coachingia Calyrexiin, jolloin Calyrex saa heti alkuun hyvät stattiboostit ja voi alkaa tekemään massiivista damagea. Hyvällä tuurilla sä saat vielä ehkä käytettyä toisenkin Coachingin siihen Calyrexiin. Coaching ei ehkä ole se kaikista paras isku Ursifulle, mutta joissain tilanteissa se voi olla todella hyödyllinen ja auttaa voittamaan pelejä. Toinen vaihtoehto olisi ollut U-turn, Book-tyypin isku, joka vaihtaa käyttäjän pois kentältä. Mä en kuitenkaan nähnyt siitä paljon hyötyä tällaisella nopealla Pokemonilla, koska perusvaihtaminen on yleensä täysin sama asia. U-turn ei tee paljon damagea ilman stabia, choice bandia tai muuten vaan tosi isoa attackia, joita Ursifulla nyt ei oikein ole, niin siitä ei ole oikeastaan mitään hyötyä. Käyttämällä Coachingin Calyrexiin ja uhraamalla Ursifun pääsee usein paljon pidemmälle kuin pelkällä U-turnilla, jonka jälkeen kentälle tuleva Pokemon luultavasti ottaa vielä damagea. Sitten vielä Ursifun statsit. Ne ovat suht yksinkertaiset, koska Ursifun tarkoitus on vaan olla nopea ja iskeä lujaa. Kaikki sen IV:t on myös 31. Tällä kertaa me aloitetaan Speedistä, koska se on Ursifun tärkein statsi. Mä laitoin sille Speediin täydet 252 EV:tä. Tää tekee siitä Choice Scarfin kanssa nopeamman kuin mikään Calyrex Shadow Rider. Ja samalla myös kaikista nopeimman Pokemonin heti Regieläkin jälkeen. Mut niitä ei yleensä näy, niin sillä ei pitäisi olla väliä. Tietenkin muut Scarf ja Booster Energy Pokemonit voi olla nopeampia. Mutta tän enempää speediä mä en voi Ursifulle saada, jos mä haluun sen myös tekevän tarpeeksi damagea. Mä laitoin nimittäin Ursifun attackiin myös 252 EV:tä sekä attackia boostaavan ja special attackia vähentävän Adamant Naturen. Loput 4 EV:tä mä laitoin Ursifun Special Defenseen, koska Special Defense on Ursifun pienin statsi ja yhdestä ekstrapisteestä voi ehkä olla jossain hyötyä. Tässä vielä Ursifun oikeat statsit 50 levelillä. Ja tässä myös muutamat kalkit, eli laskelmat. Niin kuin näette, niin Ursifu pystyy saamaan melkein minkä vaan Pokemonin yhdestä tai kahdesta alas, varsinkin sateessa tai Teran avulla. Se kestää myös Rillaboomin Grassy Glidin ja saattaa selvitä monista muista iskuista. Ursifu on vaan luonnollisesti aika kestävä, varsinkin fyysisellä puolella. 5. tiimiläinen on Landorus Incarnate. Tiimin tärkein special attackeri ja Miraidon counteri. Aina kun mä oon käyttänyt tätä Ground ja Flying tyypin ehkä vähän tyhmän näköistä legendaryä, se on toiminut hyvin. Ja tässä Reg G-metassa se tuntuu myös todella vahvalta. Landoruksen speedi
on just siltä väliltä, että se toimii Tailwindissä, mutta myös Trick Roomissa tarvittaessa. Ainakin tällä Moonspreadillä, mihin mennään myöhemmin. Aloitetaan kuitenkin siitä, mikä tekee Landaruksesta näin hyvän. Elikkä sen abilitystä. Landaruksen ability on Sheer Force. Tämä ability antaa 30% damage-bonuksen kaikille iskuille, joilla on joku secondary effect, ja poistaa kyseisen efektin. 30% on todella iso boosti, joten tää tekee Landaruksesta todella vahvan. Landarus saa myös monia special attackeja, jotka hyötyvät tästä abilitystä. Tämä on siis syynä siihen, miksi Landarus Incarnatea käytetään yleensä special attackerina, vaikka sen attack on 10 pistettä isompi kuin sen special attack. Sen fyysisillä iskuilla, kuten Earthquake, ei ole secondary-efektejä, joten ne eivät saa Sheer Force boostia. Earthquake nyt ei muutenkaan ole mikään paras isku tuplamatseissa, koska se osuu myös sun omaan viereiseen Pokemoniin. Jos ei se ole Flying-tyyppiä, tai silloin levitetä, tai Airballoonia jostain syystä. Itemiksi Landaruksella oli oikeastaan vain yksi vaihtoehto, koska Landaruksen toisiksi eniten käytetty itemi Joy Scarf on jo Ursifulla. Landaruksen itemiksi tuli siis Life Orb. Tämä itemi antaa Landarukselle toisen 30% damage boostin. Normaalisti Life Orb tekisi käyttäjänsä 10% sen maksimi HP:sta damagea jokaisen iskun jälkeen. Mutta Landaruksen ability laskee ton Life Orbin recoilin sen iskun secondary effectiksi ja poistaa sen, joten se on damagea. Tämä tekee Life Orbista täydellisen itemin millä tahansa Pokemonille, millä on Sheer Force. Tämä saattaa kuitenkin kuulostaa bugille, koska Life Orb Recoil ei oikeasti ole iskun secondary effect. Mutta Sheer Force ja Life Orb on aina toiminut näin, eikä sitä ole koskaan korjattu. Seuraavaksi Landorus tarvitsi tietenkin vielä teratyypityksen. Ja tää oli itse asiassa yllättävän helppo valinta. Sen teratyypiksi tuli Water. Water poistaa Landoruksen 4x jääheikkouden sekä sen vesiheikkouden ja muuttaa ne resisteiksi. Landorus ei myöskään tarvitse offensiivista teraa, koska se tekee muutenkin aivan uskomattoman paljon damagea. Water Tera auttaa etenkin Kyogrea vastaan, joka on yksi tämän tiimin huonoimmista matchupeista. Sitten Landorus tarvitsee tietenkin vielä iskut, jotka hyötyvät sen muista ominaisuuksista. Ensimmäisessä move-slotissa on Earth Power. Tämä 90 Power 100 Accuracy Ground-tyypin special isku on Landoruksen tärkein isku. Earth Powerilla on 10% mahdollisuus tiputtaa vastustajan special defenseä, joten Sheer Force poistaa tämän mahdollisuuden ja antaa Earth Powerille sen 30% boostin. Toisessa moveslotissa Landaruksella on Sandsear Storm. Tämä on Landaruksen signature-isku. 100 Power 80 Accuracy tupla target eli spread ground-tyypin special isku. Tällä iskulla on myös 20% mahdollisuus burnata vastustaja, joten se saa myös Sheer Force boostin ja tämä mahdollisuus poistuu. Se ei kuitenkaan ole tämän iskun ainoa erikoisuus. Nimittäin kyseessä on taas isku, jonka accuracy ei ole normaalisti 100, mutta mä oon kuitenkin valinnut sen. Nimittäin Sandsear Stormin accuracy on 100, jos 100. Tämä antaa myös Landarukselle synergiaa sateesta ja tekee siitä vieläkin paremman. Mä en tiedä miksi tää Ground-tyypin isku saa accuracy boostin sateessa, kun Sandstorm on myös olemassa, mutta no en valita. Vielä ihmeellisempää tästä tekee se, että tän iskun secondary effect on burn. Eli tää hiekka on myös kuumaa. Välillä Pokemon on vaan outoa. Kolmannessa move-slotissa Landaruksella on sen tärkein ja ainut coverage-isku. Sludge Bomb. 90 Power 100 Accuracy Poison tyypin special isku, jonka secondary effect on 30% poisonaus eli myrkytysmahdollisuus. Eli myös tämä isku saa Sheer Force boostin. Sludge Bomb auttaa Landarusta voittamaan Pokemonit, jotka resistaavat Ground-tyypin iskuja, kuten esimerkiksi Grass-tyypit niin kuin Ogerpon.
Vaikka Sludgebomb ei oo stabia, niin Landarus tekee sillä silti ihan uskomattoman paljon damagea. Viimeisessä move-slotissa Landaruksella on tietenkin Protect, koska se sinne mahtuu. Protect on aina kätevä isku ja Landarus voi esimerkiksi protektata ja odottaa, että vieressä oleva Pokemon asettaa sille speed controlin valmiiksi. Landarus ei myöskään opi mitään hyviä Flying-tyypin iskuja, joten sillä on tämä slotti vapaana Protectille. Choice Scarf-setissä Landarus käyttää yleensä U-turnia Protectin sijaan. Sitten Landaruksen statsit. Koska Landarus on special attackkari, se ei tarvitse attackia mihinkään. Eli pieni attack on optimaalinen. Mä en kuitenkaan jaksanut resettailla 0 attack IV:n Landarusta, joten mä siirsin vaan Ghosta turhan Landaruksen Homen kautta Violettiin ja toivoin, että sen attack IV olisi mahdollisimman pieni. Ja se oli 21, mutta on se ainakin pienempi kuin 31. Joten tällä mennään. Ja loput IVt saa olla se täys 31. Landaruksen tärkein tehtävä on tehdä paljon damagea, joten mä laitoin heti sille 252 EVtä Special Attackiin sekä Modest Naturen, joka boostaa Special Attackia ja vähentää attackia. Tämä tekee Landaruksesta uskomattoman vahvan, varsinkin sen itemin ja abilityn kanssa. Seuraavaksi Landarus tarvisi jonkin verran speedia. Mä laitoin sille 172 EVtä speediin, jotta se on nopeampi kuin Max Speed Kyogre ilman speedia boostaavaa naturea. Kyogrea ei muutenkaan käytetä kovin usein näin nopeana, joten Landaruksen pitäisi olla aina Kyogrea nopeampi, jos se ei ole Scarf. Loput EVt mä laitoin tietenkin Landaruksen defensiivisiin statseihin. 4 EVtä HP:seen, 68 defenseen ja 12 special defenseen. Tämä auttaa Landarusta kestämään monia iskuja. Tässä vielä Landaruksen oikeat statsit 50 levelillä. Tää on varmaan hitaampi kuin monet muut Landarukset, mutta no sillä ei ole paljon väliä. Se kestää sit vähän enemmän. Ja toimii myös Trick Roomissa jotenkin. Ja sitten tässä vielä muutamia kalkkeja, elikkä damage-laskelmia. Niin kuin näette, niin Landarus pystyy tekemään todella hyvää damagea. Jos se on super ja Earth Powerilla, niin vastustajan on todella vaikea selvitä. Ja tässä vielä Landaruksen tärkein defensiivinen kalkki. Landarus pystyy kestämään Shadow Rider Calurexin Astral Barragen aika usein. Kuudentena, eli viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä tiimiläisenä, on Among Us. Kyllä, Among Us. Tämä Grass- ja Poison-tyypin sieni-Pokemon Unovasta. Jos sä et ole ikinä pelannut tai katsonut VGCtä, niin Among Us saattaa kuulostaa todella omituiselle valinnalle. Eihän se voi olla hyvä. Mutta itse asiassa Among Us on yksi parhaista Pokemoneista VGCssä ja on ollut jo pitkään. Ehkä jopa toisiksi paras heti Incineroarin jälkeen. Among Usesta näin hyvän tekee enimmäkseen sen Move Pool sekä sen riittävän hyvät defensiiviset statsit. Among Us toimii supporterina, joten sen attack-statsien ei tarvi olla kovin hyvät. Among Usen todella alhainen speed auttaa sitä myös toimimaan Trick Roomissa. Among Usella on myös todella hyvät abilityt, joista yleisemmin käytetty on Regenerator, jonka mä valitsin myös tähän tiimiin. Regenerator on ability, joka hiilaa 33% Pokemonin maksimi HP:sta aina kun se vaihtaa ulos kentältä. Tämä on todella hyvä ability ja toimii hyvin Among Usella. Varsinkin tässä tiimissä, jossa vaihtaminen on iso osa pelaamista. Mä voin esim. Vaihtaa Among Usen pois kentältä, laittaa Incineroarin sisään, jolloin Incineroarin Intimidate aktivoituu, se saa uuden mahdollisuuden käyttää Fake-outtia, ja pois vaihtanut Among Us saa hiilattua HP:tä. Jonka jälkeen mä voin vaikka käyttää Parting Shotin Incineroarilla ja vaihtaa Among Usen takaisin sisään. Toinen mahdollinen ability Among Usella on Effect Spore. Se on ability, jolla on 30% mahdollisuus aiheuttaa vastustajalle poison, paralyysi tai sleep.
kun siihen isketään kontakti-iskulla. On kuitenkin hyvin tilanteellinen ja vähemmän pelaajan hallittavissa, joten Regenerator on tämän takia yleensä parempi. Itemiksi Among Uselle mä valitsin tällä kertaa Rocky-helmetin. Kun vastustaja käyttää Rocky-helmetin holderiin kontakti-iskun, se ottaa 1/6 sen maksimi HP:stä damagea jokaisesta iskusta. Tämä tekee Rocky-helmetistä todella hyvän itemin esimerkiksi Urshifu Vateria vastaan, koska Surging Strikes on kontakti-isku ja se iskee aina 3 kertaa. Among Us myös resistaa Surging Strikesin, joten se ottaa siitä vähemmän damagea. Teratyypiksi Among Uselle mä valitsin Feiri. Se tekee Among Usesta immuunin Dragon-iskuille, joita Miraidon haluaa yleensä käyttää siihen. Feirityypitys myös poistaa kaikki Among Usen heikkoudet ja muuttaa ne neutraaleiksi. Tää ei välttämättä ole paras mahdollinen Terra Among Uselle, mutta se toimii tässä tiimissä erittäin hyvin. Ja Among Usta ei muutenkaan kovin usein terrata. Sitten mennään Among Usen iskuihin, joista ensimmäisenä on Spore, josta on tässä videossa jo pari kertaa mainittu. 100 Akkurasy Crash-tyypin statusisku, joka nukuttaa vastustajan 1-3 vuoron ajaksi. Sleep on kaikista paras statuskondition, joten Sleep-iskujen akkurasy on yleensä todella alhainen. Mutta Spore on poikkeus. Sporen oppii kuitenkin vain muutama suhteellisen hidas Pokemon, joten se ei ole liian hyvä. Kun Pokemon nukkuu, se ei voi iskeä ikinä ensimmäisellä Sleep-vuorolla. Tämän takia hidas Spore on välillä myös todella hyvä. Koska pääset iskemään vikana, tämä tarkoittaa, että vastustajan eka Sleep-vuoro on vasta seuraavalla vuorolla, eikä se pääse silloin iskemään. Toisella ja kolmannella Sleep-vuorolla Pokemonilla on 33% mahdollisuus herätä. Ja 4. vuorolla se herää pakosti. Trick Roomissa Among Us pääsee myös käyttämään nopeaa Sporea ja saa estettyä vastustajaa liikkumasta heti sillä vuorolla, kun Spore on käytetty. Among Usen toinen isku on Rage Powder. 100 Akkurasy Bug-tyypin statusisku, joka pakottaa vastustajat targettaamaan Among Useen. Rage Powder, niin kuin Sporekin, on powder eli jauhoisku, joten ne ei kuitenkaan toimi vastustajan Crash-tyyppeihin. Vastustajan targetin vaihtaminen saattaa kuulostaa aika turhalta, mutta sen avulla voi esim. Säästää paljon HP:ta, jos arvaat oikein mitä iskuja vastustaja käyttää. Koska kaikki vastustajan iskut tulee Among Useen, sen vieressä oleva Pokemon ei ota damagea. Ja Rage Powderilla voi esim. Saada vastustajan Urshifun targettaamaan sun Among Useen, jolloin se ottaa myös sen Rocky Helmet damagen, joten se komboo aika hyvin sen kanssa. 3. move-slotissa Among Usella on Sludge Bomb. Mä selitinkin jo Landoruksen kohdalla, mikä isku on kyseessä, joten sille ei ole nyt tarvetta. Sludge Bomb on Among Usen ainut hyökkäävä isku, ja se auttaa sitä olemaan hyödyllinen myös silloin, kun supporttia ei tarvita. Among Us saa tietenkin Sludge Bombista stabia, joten se voi tehdä sillä yllättävänkin paljon damagea, riippuen tietenkin mikä vastustajan Pokemon on, vaikka Among Usen Special Attack ei olekaan kovin vahva. Se on esimerkiksi tarpeeksi tappamaan Whimsicotin yhdestä, sekä tekemään Rillaboomiin ja Ogerponiin ihan hyvää damagea. Mä tykkään pitää jokaisella Pokemonilla vähintään yhden hyökkäävän iskun, koska muuten sun Pokemonista tulee täysin hyödytön, jos sun vastustaja käyttää siihen esimerkiksi tauntin, etkä sä voi vaihtaa pois kentältä. Tai jos sun support jää viimeiseksi Pokemoniksi kentällä ja vastustajalla on joku 1 HP Xienpao, niin sä et halua hävitä sen takia, että sä et pysty tekemään damagea. Sludge Bombin poisonausmahdollisuus on nyt myös mahdollista, koska Among Usella ei ole Sheer Forcea, ja siitä voi myös joskus olla hyötyä. Viimeisessä move-slotissa on jälleen kerran Protect. Among Usen on myös hyvä pystyä protektaamaan säästääkseen HP:tä. Among Us on usein todella ärsyttävä pelata vastaan, joten vastustajat saattaa joskus vaan yrittää saada sen mahdollisimman nopeasti alas, esim. Targettaamalla siihen molemmilla Pokemoneilla. Tällaisissa tilanteissa Protect on todella hyvä, jos sä vaan pystyt arvaamaan oikein, mitä vastustaja tekee. Protect on myös hyvä esimerkiksi Miraidon tiimejä vastaan. Sä voit liidata esimerkiksi Calurexin ja Among Usen ja sit pelata vaan turvallisesti, eli protektaa molemmat, ja katsoo mihin iskuun Miraidon lukitsee itsensä. Tai sit sä voit vaan heittää Rage Powder ja Trick Room, jos tilanne näyttää hyvältä. Sitten vielä Among Usen statsit.
Koska Among Us toimii redirection supporttina, niin sen tärkeimmät statsit on tietenkin sen defensiiviset statsit. Aloitetaan kuitenkin sen speed ja attack statseista, jotka on molemmat 0 IV, koska se ei niitä tarvitse. Samoin kuin pelipperille, niin mä sain helposti Among Ukselle helposti priidaamalla 0 IV-statseja. Joten tämä mahdollisuus kannatti tietenkin hyödyntää. Ja kertauksena vielä 0 attack IVtä vähentää Foulplayn ja Confusionin damagea. Joten tämän takia se on optimaalinen special attackereilla. Ja Among Us on valmiiksi todella hidas. Joten 0 speed IVtä tekee sitä toisiksi hitaimman Pokemonin heti Torkoalin jälkeen. Joten se pääsee useimmiten iskemään ekana Trick Roomissa. Tähän tarvitaan tietenkin myös -speed nature, joten mä valitsin tietenkin semmosen. Ja valinta oli aika helppo, koska mä halusin Among Uksen kestävän vastustajan Calyrex Ice Riderin Glacial Lancein. Mä valitsin siis plus defense -speed naturen, joka on nimeltään Relaxed. Pelkkää plus defense nature ei kuitenkaan riitä kestämään Glacial Lancea, joten mä laitoin Among Ukselle myös 204 defense EVtä sekä 236 HP EVtä. Tää riittää kestämään useimmat Glacial Lanceit, koska yleensä Ice Riderit ei oo max attack. Tässä muutamia fyysisen puolen defensiivisiä kalkkeja Among Ukselle. Niin kuin näette, niin se pystyy kestämään melkein minkä vaan iskun. Loput 68 EVtä mä laitoin Special Defenseen, koska Among Us ei tietenkään tarvitse mitään muuta stattia. Tää auttaa sitä kestämään monia special attackeja, kuten Joyspecs Tziun Overheats, jos mä teraan. Ja tässä vielä Among Uksen oikeat statsit levelillä 50. Ja sen special attack on myös ihan hyvä, vaikka siihen ei tuhlattu yhtään EVtä. Joten se pystyy tekemään joihinkin Pokemoneihin jonkin verran damagea, niin kuin aikaisemmin mainittiin. Ja yhtenä esimerkkinä vielä Tera Fairy Miraidon, koska Fairy on myös heikko Slurgebombille. Tästä tiimistä tuli lopulta todella hyvä. Speed Control on kuitenkin todella tärkeä osa tämän tiimin yleistä gameplania. Jos mä en saa Trick Roomia tai Tailwindia päälle esim. Miraidon tiimejä vastaan, Landorus ei pysty millään voittamaan peliä. Tämän tiimin yleinen synergia on myös mun mielestä todella hyvä. Vaihtaminen auttaa todella monessa tilanteessa useaa tiimiläistä. Sateesta on myös hyötyä kaikille, paitsi Incineroarille, koska se ottaa enemmän damagea vesi-iskuista. Mut joo. Tiimin tavoitteena on yleensä saada Calyrex tuhoamaan mahdollisimman monta vastustajan Pokemonia. Jossain huonoissa matchupeissa, kuten Kyogre, pitää kuitenkin pelata eri lailla ja hyödyntää Kyogren valmiiksi tuoma sade. Among Uksen Spore on myös todella tärkeä tietyissä tilanteissa. Esimerkiksi Shadow Rider Calyrexia vastaan. Sitten piti vain kasata tiimi pelissä, joka on tietenkin se isoin grindi. Pitää kerätä rahaa, tietenkin itse Pokemonit, paljon erilaisia itemeitä ja vielä terashardit. Niin kuin mä yleensä teen, niin mä aloitin tälläkin kertaa hankkimalla kaikki tarvittavat Pokemonit. Urshifu mulla oli jo valmiina boksissa, joten sitä ei tarvinnut hankkia. Calyrex ja siihen fuusioitava Glastrier piti käydä irrottamassa toisistaan ja siirtää Shieldistä Homen kautta Violettiin. Sitten ne piti vielä yhdistää uudestaan Violetissa, joka ei ollut mahdollista, koska mulla oli jo toinen Calyrex fuusioituna. Joten mä jouduin ensin irrottamaan sen Calyrexin siitä Spectrierista. Sitten mä sain tän uuden Calyrexin fuusioitua tänne Glastrierin kanssa. Vaikeimmat oli nyt hankittu, joten sitten piti siirtää helpoimmat Pokemonit Ghosta Homeen ja Homesta Violettiin. Shiny Litten ja Landorus. Ne oli nopeasti siirretty ja sit piti vaan kehittää Litten Incineroariksi, niin nekin oli hankittu. Lopuksi mä tarvitsin vielä Among Uksen ja Pelipperin. Koska ne on helppo breedaa, niin mä päätin hankkia niille ne tarvittavat 0 IVt, joista mä kerroinkin jo aikaisemmin. Mulla ei kuitenkaan ole 0 attack, 0 speed dittoa. Joten mä kysyin Discordissa Suomi VGC-servulta apua ja sain seuraavana päivänä Fungusin ja Wingulin oikeilla IVillä.
kiitos vielä siitä. Sitten mä priidasin niiden avulla vielä omat yksilöt ja levelasin ne valmiiksi. Seuraavaksi piti lähteä metsästämään seibulaita tähän luolaan aavikkoalueelle mun Gardevoirin kanssa. Seibulait tiputtavat gemejä, joita voi käyttää toisen DLC:n item printeriin saadakseen itemeitä, joita voi sit käyttää hyödykseen tai myydä. Printeriin voi käyttää minkä tahansa Pokemonin materiaaleja, mutta Sableye-gemit on yksi parhaimmista materiaaleista ja ne on mun mielestä kaikista helpoin hankkia, joten sen takia mä aina hankin Sableye-gemejä. Chansey Dust antaa kaikista eniten pisteitä sille printerille. Mutta Chanseytä pitää farmata random savanneilla, jossa ne ei ole ihan niin yleisiä kuin Sableyes on täällä luolassa. Joten Sableye-farmaus on se parempi tapa, ja se on todella helppoa tässä kyseisessä luolassa. Se pitää vaan hankkia se oikea leipä, mä oon käyttänyt Ultra Avocado Sandwichia, ja sillä tulee sitten enemmän Dark-tyyppejä, ja sit sä vaan menet sitä luolaa ees taas ja tapat niitä Sableyta. Ja lopulta sulla on tarpeeksi gemejä. Kun mä sain tarpeeksi gemejä kerättyä, niin sit oli aika lähteä printtaamaan. Ja sit kun printtaus oli hoidettu, niin mä vaan myin kaikki ylimääräiset itemit, ja tietenkin säästin kaikki vitamiinit ja muut, mitä voi käyttää Pokemonien treenaamiseen. Sitten seuraavaksi piti vielä ostaa kaikki tarvittavat vitamiinit, bottle capit, mintut sekä health itemit, joita item printeristä ei ollut tullut. Ja tietenkin piti myös käydä keräämässä muutamat sulat Lagilammelta. Joo. Aivan hirveä paikka pelata tätä peliä. Mut Featherreja saa kaikista nopeiten Lagilammelta, joten se on vaan pakko kestää tätä 20 fps gameplaytä. Ja velusoja, jotka hyökkää sun kimppuun. Ja sit sun Gardevoirit reissaa niitä ability, niin se menee vielä kauemmin. Joo. Mä en tiedä miksi mä käytän Gardevoiria Traceille, mut ihan sama. 1 viikko ennen Tukholmaa mä sain vihdoin mun tiimin valmiiksi pelissä. Tässä kohtaa piti enää ilmoittaa tiimiturnaukseen RK9 kautta sekä vielä suunnitella lopulliset gameplanit jokaista restrictedia sekä niiden yleisimpiä tiimejä vastaan. Luku 6. Kohti Tukholmaa. Oli torstai 23.2025 ja vihdoin koitti aika lähteä Tukholmaan. Tiimi oli nyt valmis ja kaikki oli pakattu mukaan. Mä monta kertaa matkustanut bussilla Helsinkiin, mutta tällä kertaa se tuntui jotenkin isommalta ja tärkeämmältä. Tämä oli alku mun ensimmäiselle isolle turnausmatkalle. Mä lähdin Tukholmaan mun äidin ja siskon kanssa jo torstaina, jotta me ehdittäis käydä katselemassa kaupunkia sekä nähtävyyksiä ennen sitä turnausta. Muut suomalaiset VGC-pelaajat oli tulossa paikalle vasta lauantaina, eli turnauspäivän aamuna. Mä pelasin bussimatkalla muutamat harjoituspelit ja ne meni todella hyvin. Luottamus tähän tiimiin kasvoi entisestään. Sitten tämä bussi tulikin jo Helsinkiin, me noustiin pois bussista ja lähdettiin kävelemään laukkujen kanssa kohti laivaterminaalia. Kun me päästiin tarpeeksi lähelle satamaa, niin laiva alkoi jo näkymään siellä kaukana. Laivaterminaalista me saatiin sitten liput ja oli aika astua laivaan. Me lähdettiin heti ekana etsimään hyttiä, joka löytyi sitten tietenkin aika helposti, kun katsoi vaan siitä lipusta, missä se on. Tämmönen hytti meillä oli tällä matkalla. Ihan peruslaivahytti. Ihan kiva. Sitten laiva lähtikin jo satamasta, me ehdittiin just kannelle katsomaan sitä. Ja maisemat oli ihan hienot, vaikka olikin tosi harmaata. Mä olin nyt jumissa isossa peltipurkissa keskellä merta. Netti ei toiminut kunnolla, joten mä en voinut pelata kautta harjoitella Showdownissa. Kaikki oli lopulta johtanut tähän. Olinko mä oikeasti valmis turnaukseen? No, tässä kohtaa ei oikein voinut paljon mitään enää tehdä, joten piti vaan toivoa, että mä olin valmistautunut tarpeeksi hyvin. Joten mä päätin vaan chillata, kun ei voinut muutakaan tehdä. Mä vaan luotin, että tiimi nyt olisi hyvä. Mä kertasin kuitenkin vielä muutamia matchup- ja lead-muistiinpanoja, mitä mä olin harjoituspelien pohjalta tehnyt. Sitten oli aika seikkailla ja tutkia laivaa, koska muuta ei voinut tehdä. Me käytiin varmaan kaikki mahdolliset paikat tässä laivassa läpi.
Mä myös valokuvasin jonkin verran täällä laivassa mun taskukameralla, joten tässä muutamia kuvia, mitä mä sieltä otin. Laiva on todella erilainen kuvauspaikka, joten oli hauska kokeilla, millaisia kuvia sieltä saa otettua. Oli kiva myös nähdä, millaista laivalla on yöllä. Oli tosi pimeetä, tuuli hirveän kovaa ja ehkä satoi vähän vettäkin jossain kohtaa. Ainut valo oikeastaan, mitä näkyy, oli laivan valot. Kaikkialla muualla oli aivan pimeätä ympärillä. Se oli aika hienoa. Illalla laivalla oli kyllä hirveän meteli, kun yritti käydä nukkumaan, joten se oli vähän ikävä, mutta kyllä mä sit lopulta sain unta. Aamulla, kun mä heräsin, niin me oltiinkin jo Ruotsin saaristossa. Ja netti toimi taas, joten mä pystyin pelaamaan muutamat Showdown-pelit. Mutta ennen sitä piti käydä syömässä laivalla aamupala. Aamupalatarjoilu oli aika hyvä. Perusleivät, leikkeleet ja mitä muuta aamupalalta nyt yleensä onkaan. Sekä myös lihapullia ja pohveleita, jotka oli todella hyviä. Sitten aamupalan jälkeen mä aloin pelaamaan muutamia harjoituspelejä ennen kuin päästiin satamaan. Ne harjoituspelit meni todella hyvin. Ja mä nousin taas Showdown ladderilla ylöspäin. Mun tiimi tuntui toimivan mainiosti etenkin Miraidon tiimeen vastaan, jotka näytti olevan kaikista yleisimpiä, ainakin Showdown ladderilla. Lopulta laiva pääsi satamaan ja oli aika poistua kyydistä. Me mentiin bussilla satamasta juna-asemalle, josta sitten lähtikin juna kohti meidän hotellia tai motellia, mikä nyt oikeasti olikaan, joka oli siellä aivan sen Venuen vieressä. Siinä meidän hotellin ja Venuen vieressä oli oikeastaan vaan se junarata, joten kävelymatka oli todella lyhyt. Tämä oli isoin syy, miksi me valittiin just tää hotelli. Toinen syy oli se, että oikeastaan mitään muuta ei ollut enää tarjolla, koska me oltiin aika myöhässä varaamassa hotellia. Ois pitänyt varata hotelli jo aikaisemmin, vaikka ennen kuin edes saa sitä turnauslippua, koska Euroopan regionalit ei tule ikinä täyteen, varsinkaan Tukholman. Mut joo, tää oli kuitenkin todella hyvä hotelli, hyvässä paikassa, ja nyt ainakin tietää jatkossa sitten, että miten kannattaa toimia. Luku 7. Ennen sadetta. Kun me oltiin saatu hotellille jätettyä tavarat, niin me lähdettiin sieltä sitten takaisin keskustaan katselemaan millaista siellä oli. Mä sanoisin, että Tukholman keskusta on aika samanlainen kuin Helsinki, mutta jonkin verran isompi. Me käytiin siellä myös Tukholman Paradox-museossa. Se on siis museo tai enemmänkin interaktiivinen kokemus, jossa on erilaisia optisia illuusioita ja muita sen tyyppisiä juttuja. Siellä oli monia todella siistejä optisia illuusioita ja muita, ja mun mielestä todellakin käymisen arvoinen paikka. Semmonen taisi itse asiassa tulla Helsinkiin tyyliin just kun me tultiin sieltä Tukholmasta, joten käykää vaikka siellä, jos kiinnostaa. Kun me päästiin sitten taas takas hotellille, niin olikin jo aika lähteä hakemaan turnauksen liput, eli rannekkeet Venuelta. Venuelle vievällä polulla oli jo mainostauluja, joissa oli eri Pokemoneja. Ja jopa meidän hotellin aulassa oli Minccino juliste. Kun me päästiin itse Venuelle, niin sielläkin oli tietenkin tosi hienot koristeet. Ja Pokemonien kuvia kaikkialla. Siinä pääsi heti kisatunnelmaan. Me mentiin vähän ajoissa paikalle tänne lippujen hakemiseen, joten me oltiin jotenkin ekat siellä ovilla. Piti jonottaa sit jonkin aikaa, kun me oltiin niin ajoissa paikalla. Mutta ainakin me päästiin ihan ekojen joukossa sisään, saatiin liput ja päästiin tutkimaan, mitä siellä oli jo ekana päivänä tarjolla. Ja tosiaan mehän päästiin sinne sisälle ehkä pikkasen myöhässä, koska niillä oli jotain teknisiä ongelmia siellä vielä. Jännä, miten tossa kohtaa voi olla vielä jotain ongelmia, mutta ei ne ehkä kaikki onnistu tekemään.
No, ei se haitannut. Me saatiin rannekkeet ja mentiin katsomaan heti sitten kauppoja ja muita kisa-alueen juttuja, mihin pääsi siis jo perjantaina menemään. Mä kävin hakemassa mun goodiebagin, jonka sieltä sai hakea jo silloin ilmoittautumispäivänä. Muissa turnauksissa ensinnäkään ei ole ollut kunnollista goodiebagia ja sen on saanut vasta niin kuin roundien jälkeen. Joten tää oli hauska juttu. Ja tosiaan mähän silloin edes tiennyt, että muualla ei goodiebagia ole, kun se oli mun eka turnaus. No mut joo, kuitenkin se oli hieno juttu. Se sisälti tosiaan tämmösen Tukholma vesipullon, Latias pelimaton, jota mä oon itse asiassa käyttänyt hiirimattona nytten, no suunnilleen siitä asti, aina kun mä käytän hiirtä. Sekä kynän, joka ei toiminut seuraavana päivänä, kun mä olisin kynää tarvinnut. Ne skämmäs mut. Ja sitten tietenkin vielä opaste, jossa näki mitä Venuella on. Tän saman löysi netistä, joten vähän turha. Tai siis se lähetettiin mulle sähköpostilla. Mut joo, kuitenkin paperiesite oli hieno juttu kanssa. Mä sain myös tällaisen hienon Iris-kortin, vaikka mä olin pelaamassa videopeliä. Joo, ne antaa videopelaajillekin kortteja. En tiedä miksei ne ole keksinyt jotain sopivampaa palkintoa, mutta kyllä siis nämä kortit on kivoja, joten en valita. Ja sitten vielä ihan viimeisenä siellä oli yksi event voucher, jolla pystyy osallistumaan yhteen side-eventtiin. Ja joo, siinä on nyt oikeasti kaikki mitä tässä goodiebagissa oli. Sitten illalla mentiin vielä syömään pizzat läheiseen pizzeriaan. Mä otin perus kinkku-ananaspizzan, koska se on yleensä aina hyvä. Ja se oli ehkä mauttomin pizza, mitä mä oon ikinä syönyt. Se ei siis oikeasti maistunut melkein miltään. Niin kuin ei miltään. No se oli kuitenkin iso, joten siitä tuli täyteen. Ja se olisi voinut maistua pahalta, joten en valita. Ja sitten olikin aika lähteä hotellille nukkumaan. Luku 8. Sadepäivä. Turnauksen ensimmäinen päivä koitti vihdoin. Mä heräsin hotellihuoneesta ja valmistauduin lähtemään Venuelle. Mä ehdin myös pelata muutamat harjoituspelit Showdownissa ennen lähtöä, koska mä olin herännyt ajoissa. Harjoituspelit meni jälleen kerran todella hyvin. Mä pääsin melkein 1400 eloratingiin Showdownin ladderilla, joka taisi tässä kohtaa olla mun uusi ennätys. Tiimi oli siis todella hyvä ja pelaaminen sujui myös. Sitten mä lähdin kävelemään Venuelle. Matkalla mä kävin hakemassa aamupalaa läheisestä Pressbyrån kaupasta, joka oli käytännössä Ruotsin ärkioski. Sitten mä jatkoin matkaa siitä Venuelle ja söin kävellessä croissantin. Kun mä pääsin Venuelle, niin piti jonottaa hetki siinä ja sitten mä pääsin sisään. Sitten oli aika katsella kauppoja ennen kuin ensimmäisen roundin pairingsit julkaistaan. Mä löysin tällaisen kivan Gardevoir-pehmon ekalla kauppakierroksella, joten se oli pakko ostaa. Se toimi mun maskottina turnauksen ajan. Myöhemmin mä tajusin myös, kuinka täydellisesti Gardevoir sopii mun maskotiksi. Mulla on in-game-tiimissä ollut pelkkä Gardevoir jokaisen VGC-tiimin rakennuksen ajan. Vaikka Gardevoir ei oo yhdessäkään tiimissä ollut, niin se on silti ollut aina menossa mukana. Ja nyt myös pehmon muodossa. Mä oon tämän jälkeen ottanut sen mukaan myös kaikkiin muihin VGC-turnauksiin, missä mä oon pelannut. Sitten onkin aika vihdoin mennä itse peleihin. Mun pitää alkuun sanoa, että mä en kirjoittanut näistä peleistä mitään muistiinpanoja. Tai muutenkaan mitään ylös tämän turnauksen aikana. Joten mulla ei loppujen lopuksi ole kovin paljon kerrottavaa näistä itse peleistä. Olisi kiva, jos nämä kaikki matsit pystyisi tallentamaan niin kuin 3DS pystyi, mutta ei pysty, joten pitää vaan mennä sen mukaan, mitä muistaa. Toivottavasti Championsissa sit pystyy tallentamaan matsit. Se varmaan itse asiassa tiedetäänkin tässä kohtaa, kun tää video tulee ulos, mut nyt kuvaushetkellä mä en vielä tiedä edes milloin se peli tulee julki. Tulevissa isoissa turnauksissa mä koitan dokumentoida mun pelit paremmin. Ja niin mä itse asiassa tein myös, koska no
Ne on tapahtunut ennen kuin mä kuvaan tämän. Sanotaanko näin. Mutta nyt mennään sillä, mitä on. Eli Pokedata OVH:n tulokset sekä sieltä löytyvät tiimilistat enimmäkseen. Ja sitten tietenkin kaikki muu, mitä mä satun muistamaan näistä peleistä. No, tämä pitäisi kuitenkin olla tarpeeksi siihen, että te näette, miten tässä turnauksessa kävi. Ensimmäisenä päivänä pelataan 8 roundia. Ja ne, ketkä voittaa vähintään 6 näistä 8 roundista, pääsee jatkoon seuraavalle päivälle. Aloitetaan ensimmäisestä roundista. Sitten olikin ensimmäisen roundin aika. Meille kuulutettiin, että round 1 on alkamassa ja pairingsit löytyy nyt RK9. Joten mä katsoin sieltä, mihin pöytään pitää mennä ja lähdin menemään sinne. Mä istun pöytään, viritän switchin ja kuulokkeet valmiiksi. Sitten tuomari tulee jakamaan tiimilistat ja antaa mulle väärän tiimilistan. Mä näen, että tässä listassa lukee Excadrill. Ja mä oon silleen, joo, tää ei oo mun tiimi. Se oli tietenkin mun vastustajan tiimi. Ja sitten mä saan oman listani, jossa on kaikki oikein. Alkuun oli vielä tietenkin teknisiä ongelmia. Mun Switch ei halunnut yhdistää siihen langalliseen nettiin, joka tarvitaan, että sä voit pelata. Mä käynnistin Switchin uudestaan ja sit se alkoi toimimaan. Ja sit me päästään vihdoin aloittamaan ensimmäinen roundi. Me vaihdetaan tiimilistat ja mä alan lukemaan mun vastustajan tiimiä. Siellä on se Excadrill, jonka mä näinkin jo. Sekä perus Tyranitar sen kaverina. Mutta sitten mä luen listaa pidemmälle. Ja mä huomaan, että tiimin Restricted Pokemon on Eternatus. Mä oon harjoituksissa nähnyt Eternatuksen ehkä kerran, koska kukaan ei käytä sitä. Mä en ollut yhtään varautunut Eternatukseen. Ja semmonen tulee vastaan heti ekalla roundilla. No, pitää vaan koittaa tehdä jotain. Ensimmäisen roundin ensimmäinen peli. Mä liidaan Landoruksella ja sit se toinen Pokemon oli varmaan Among Us, mä en oo ihan varma. Ja vastustajan lead on Eternatus ja Tinkaton. Mä häviän käytännössä jo ekalla vuorolla, kun mä protektaan Landoruksen ja vastustaja käyttää Tinkatonilla siihen feintin, joka rikkoo Protectin, jonka jälkeen Eternatus heittää siihen Dynamax-kannonin ja se kuolee yhdestä. Mä yritän loppupelin ajan epätoivoisesti tehdä vain jotain, mutta peli päättyy lopulta häviöön. No, ei se mitään. Nyt mä tiedän, miten tää vastustajan tiimi toimii ja mä voin vaihtaa suunnitelmaa seuraavaan peliin. Ensimmäisen kierroksen toinen peli on toisen pelin aika. Ja mä valitsin muistaakseni täysin samat Pokemonit tähän peliin. Mutta mä pelasin paremmin. Lopulta mä pääsin endgameen, jossa mulla on Landorus muutamalla HP:lla sekä Among Us. Vastustajan Eternatusta ja Tinkatonia vastaan. Eli siis samat Pokemonit kuin ekan pelin alussa. Mä sain Among Uksen Sporella nukutettua vastustajan Eternatuksen, mutta se heräsi heti toisella vuorolla. Jos Eternatus olisi nukkunut 2 tai 3 vuoroa, niin mä olisin voittanut. Mut ei, se heräsi heti toisella vuorolla. Mun oli pakko targettaa Tinkatonia Landoruksen iskulla, koska silloin se feint, joka tappaa Landoruksen 2 HP:lta. Mä olisin voinut myös käyttää Sandsear Stormin, mutta jos se olisi mennyt ohi Tinkatonista, niin sit mä olisin kuitenkin hävinnyt. Eli mun oli vaan pakko luottaa siihen, että Eternatus nukkuu ja sit se heräs. Ja näin mä hävisin toisen pelin sekä ensimmäisen setin. Mä uskon, että mä olisin pystynyt voittamaan tän ekan kierroksen, jos mä olisin harjoitellut Eternatus-matchupia ja tehnyt siihen gameplanit. Mutta mä en todellakaan olettanut, että se voi tulla vastaan, joten se oli täys yllätys. Enkä mä sitä tiennyt, mitä oikeasti pitäisi tehdä. Pelin jälkeen mä huomaan, että siinä mun Switch-telineessä ei ollut edes virtajohto kiinni. Eli mun Switch ei ladannut. No mut ei sillä väliä, kaikissa muissa tulee olemaan. Ja mulla muutenkin riittää tossa akkua ihan hirveän pitkään. Ja tää nettisysteemi kuitenkin toimi ilman virtaa, joten se oli hyvä. Sitten mennäänkin toiselle kierrokselle, eli round 2. Ja vastaan tulee Terapagostini. Ekassa pelissä vastustajan rock-tyypin Ogerpon aiheutti ongelmia, joten mä hävisin.
Muistatteko, kun mä sanoin, että Rock on todella harvinainen tyyppi VGC:ssä? No, nyt se sitten osoittautui ongelmaksi. Toisessa pelissä mä counterasin Ogerponin ja tapoin sen heti ekalla vuorolla, että siitä ei tule nyt tällä kertaa ongelmaa. Ja lopulta mä onnistuin voittamaan tämän toisen pelin. Kolmannessa pelissä Ogerpon ei ollut niin iso ongelma. Mä yritin vaan tehdä paljon damagea, mutta loppujen lopuksi mun tiimin damage ei vaan riittänyt. Substitute, Protect ja Leftovers Terapakoksella oli vaan liikaa. Joten mä hävisin kolmannen pelin ja koko setin. Tää setti olisi ollut myös mahdollista voittaa, mutta mun olisi pitänyt pystyä arvaamaan tarkalleen, mitkä Pokemonit vastustaja tuo ja mitä se niillä tekee. Mä tarvitsin myös tosi paljon damagea, että Terapakoksen hiilaus Leftoversista ja Grassiterrainista ei pystys pitämään sen HP:tä täytenä. Ja mun tiimin damage ei vaan nyt tällä kertaa riittänyt. Joten mä olin nyt tilanteessa 0-2. Eli 0 voittoa, 2 häviötä. Joten mun pitäisi nyt voittaa kaikki loput 6 settiä, jos mä haluaisin toiselle päivälle. Nyt piti vaan toivoa, että niitä hyviä matchappeja, kuten Miraidoneja, tulisi vastaan. Oli kolmannen kierroksen aika, ja koska mä olin hävinnyt nyt 2 settiä, niin seuraavasta häviöstä mä tippusin pois kisasta. Eli mä en enää pystyisi päästä D2. Jälleen kerran katsoin mun puhelimesta RK9 pöytänumeron ja lähdin kävelemään sinne. Asetin Switchin siihen telakkaan, kuulokkeet päähän ja Gardevoirin kivasti pöydälle. Nyt pitäisi pelata niin hyvin kuin mahdollista, että mä en tippuisi. Se tuppasimme vastustajan kanssa ottelun valmiiksi ja vaihdoimme tiimilistat. Mä aloin lukemaan listaa. Ja heti ensimmäisenä listassa oli Tsareena, jota käytetään yleensä vain Kyogre-tiimeissä. Sitten mä luin lopun listan ja se oli ehkä pahin mahdollinen Kyogre-tiimi. Mä totesin, että tää taisi olla tässä. No, pitää kuitenkin yrittää. Mä valitsin mun Pokemonit ja sitten peli alkoi. Ensimmäisen pelin mä hävisin käytännössä jo ekalla vuorolla, koska Kyogre tekee vaan liikaa damagea, enkä mä oikein pysty saamaan sitä alas mitenkään, ennen kuin se pääsee iskemään. Varsinkin Tornaduksen Tailwind ja Tsarenan Helping Hand oli tosi pahoja ja johti nopeasti mun häviöön. Sitten oli toisen pelin aika. Nopean häviön jälkeen oli tosi vaikea keksiä mitään parempaa gameplania. Muistaakseni mä pelasin vaan samalla tavalla ja toivoin, että vastustajan Origin Pulse missaa, jota ei tietenkään tapahtunut. Mä hävisin toisen pelin, kolmannen setin ja olin ulkona turnauksesta. Pelien jälkeen vastustaja neuvoi liidaamaan Urshifun ja käyttämään Close Combatia Kyogreen. Mä tiesin tämän mahdollisuuden, mutta mä en tiedä miksi mä en käyttänyt sitä tässä. Close Combat ei kuitenkaan vähennä Origin Pulsen damagea, niin en tiedä kuinka paljon siitä olisi tässä loppujen lopuksi ollut hyötyä. En tiedä, olisiko Kyogre mahdollisesti voinut kuolla krittiin. Tässä on kalkki, mä en tiedä. Vaikka mä olin nyt käytännössä ulkona turnauksesta, niin mä päätin silti pelata vielä loput 5 kierrosta, koska pelaamaanhan tänne Tukholmaan oli tultu. Sitten olikin jo 4. kierroksen aika. Niin kuin ennenkin mä vaan etsin pöydän, sit me setupattiin peli ja vaihdettiin tiimilistat. Mä aloin lukemaan listaa. Ja siellä oli taas Eternatus. Mä opin kuitenkin edellisestä Eternatuksesta jotain, niin tää ei ollut huonoin mahdollinen tiimi. Vaikka tää olikin todella erilainen Poison Style Eternatus-tiimi, niin mä onnistuin silti voittamaan. Mä en muista pelattiinko me 2 vai 3 peliä, mut mä kuitenkin voitin. Joten ei sillä niin väliä paljon me pelattiin. Koska tää oli Eternatus Style-tiimi, niin mun piti vaan tehdä mahdollisimman paljon damagea ennen kuin se ehtii saamaan Poison damagella mun tiimin alas. Close Combat Critical Hit Tera Steel Eternatukseen Urshifulta oli varmaan lopulta se, mikä voitti mulle ton viimeisen pelin. Oli kiva voittaa vihdoin kokonainen setti. Ja vielä Eternatusta vastaan, joka oli ekalla roundilla pilannut mun pelin. Sitten tuli 5. kierros ja toinen Kyogre. Tällä Kyogrella oli pelkästään Water Spout, ei Origin Pulsea, joten tää oli paljon helpompi. Mä käytin tällä kertaa Urshifua ja vähensin Close Combatilla
Kyokren Waterspoutin damagea. Ja se toimi todella hyvin. Vastustajan Mousehold ei muistaakseni saanut yhtään mitään aikaiseksi yhdessäkään pelissä. No, mä sain sitten toisen voiton putkeen. Oispa nää vaan tullut ekoilla kierroksilla. Sitten tuli 6. kierros. Ja jälleen kerran Kyokre. Tästä roundista mä en muista paljon mitään. Tää olisi vissiin ollut täysin mahdollinen voittaa, mutta mä onnistuin jotenkin heittämään sen 3. pelin jotenkin tyhmästi. Tein väärän pelauksen ja hävisin. No, tää oli kuitenkin huono matchup, joten siihen nähden tää meni ihan hyvin. Ja ensi kerralla mä voittaisin luultavasti tämänkin tiimin. Tästä tiimistä ei muuten näy Pokedatassa muuta kuin tämän tiimin Pokemonit jostain syystä. Sitten mennäänkin jo 7. kierrokseen, jolloin mulla tuli mun ensimmäinen Shadow Rider Calyrex matchup. Tässä tiimissä oli myös se Regidrago. Mitä? Mä en muistaakseni ollut ikinä nähnyt sitä missään tiimissä, joten mä en tiennyt yhtään, mitä se yrittää tehdä ja mitä sitä vastaan pitää käyttää. Mä en edes tiennyt, miten nopea se on. Enkä kyllä osaisi vieläkään sanoa. Mä hävisin ekan pelin muistaakseni vaan Calyrex Shadow Riderin hulluun damageen. Toisen pelin mä onnistuin jotenkin ihmeellisesti voittamaan. En muista miten, mutta varmaan vaan mun Calyrexillä, Incineroarilla ja Amonguksella. 3. pelissä mun vastustaja keksi sit taas jonkun uuden taktiikan ja tuhos mun tiimin aika nopeasti. Joten tästä tuli jälleen kerran häviö. Sitten olikin päivän 8. ja viimeisen kierroksen aika. Ja mä onnistuin saamaan mun ensimmäisen todella hyvän matchupin. Vihdoin mä pääsin pelaamaan Koraidonia vastaan, johon mä olin suunnitellut aika täydellisen gameplanin, joka ei voisi mennä pieleen. Mä vaihtelin Pokemoneja hyvin ja pidin koko ajan Weather Controlin eli säänhallinnan yllä. Aina kun Koraidon vaihtoi sisään, niin mä pystyin vaihtamaan Pelipperin sisään ja tuomaan sateen takaisin. Vastustajan Farigiraffilla oli jostain syystä Thunderbolt, mutta sekään ei ollut ongelma, koska mä onnistuin vaihtelemaan aina Pelipperin pois Thunderboltin edestä. Kerran se kuitenkin pääsi osumaan, mutta Focussash pelasti Pelipperin ja pystyin resettaamaan sään vielä viimeisen kerran. Vastustaja ei pystynyt tekemään käytännössä mitään koko pelin aikana. Mä toin aina sateen takaisin ja vaihtelin Pokemoneja niin, että ne jättänyt paljon damagea. Oli hienoa nähdä, miten hyvin tää tiimi toimi heti kun tuli hyvä matchup. Jos mä olisin saanut joka roundi Koraidonin vastaan, niin mä olisin varmaan voittanut koko turnauksen. Oli kiva kuitenkin päättää päivä tähän hyvään voittoon. Oudointa tässä päivässä oli se, että mulla ei tullut yhtään Miraidonia samasentaa tai toista Calyrex Ice Rideria vastaan. Miraidonhan olisi ollut myös todella hyvä matchup. Se tosin pitää pelata myös lähes täydellisesti, että sen voittaa varmasti. Miraidonin damage on vaan niin isoa, että jos yksikin isku tulee väärään Pokemoniin, niin se luultavasti kuolee siihen. No, ensimmäinen päivä oli siinä. Ja se meni loppujen lopuksi aika hyvin mun mielestä. Tää oli kuitenkin mun eka regionaali ja mun matchupit oli aivan surkeita. Mutta mä onnistuin silti voittamaan muutaman pelin. Ja tässä vielä kuvaa pihviannoksesta, jonka mä söin sitten illalla. Luku 9. Vastatuuli. Sitten olikin jo sunnuntai, turnauksen toinen päivä. Koska mä en päässyt jatkoon turnauksen toiselle kierrokselle, niin ei ollut aamulla mitään kiirettä mennä aikaisin Venuelle. Mä olin kuitenkin ilmoittautunut side-eventtiin, eli sivutapahtumaan, joka alkaisi kello 10.30. Joten Venuelle pitäisi ehtiä ennen sitä. Käytiin taas hakemassa kaupasta aamupalaa ja mentiin Venuelle. Tää side-eventti oli vähän jännä, kun missään ei ollut oikein selkeitä ohjeita niin kuin mihin piti tulla. Mä kysyin sitten henkilökunnalta, että mitä ihmettä pitää tehdä. Ja ne vaan sanoi, että odottaa tässä, kunnes kaikki pelaajat tulee paikalle. Lopulta meitä käskettiin siirtymään pöytään. Ja tähän side-eventtiin meitä tuli lopulta vaan 4 pelaajaa. Ja meitä oli siinä vielä 2 suomalaista. Mä oletin, että olisi ollut isompikin side-event, mutta no, pääsin ainakin pelaamaan. Mä kerron näistä peleistä jälleen kerran aika lyhyesti, koska no tääkään ei mennyt kovin hyvin.
eikä mulla ole mitään kerrottavaa tästä muutenkaan. Side-eventin ensimmäinen kierros. Mun vastustaja oli ensinnäkin myöhässä jotenkin, sillä ei ollut edes teamsheetia valmiina. Mä sain sitten katsoa hänen puhelimestaan Pokepasteja oikean teamsheetin sijaan. Sillä oli Calyrex Ice Riders Meargle-tiimi, joka oli aika huono matchup. Mä hävisin ekan pelin pitkän taistelun jälkeen. Sen jälkeen tuli hämmennystä, onko kyseessä paras yhdestä vai paras kolmesta formaatti. Vastustaja kysyi tuomarilta, joka kertoi kyseessä olevan paras kolmesta. Sitten me pelattiin toinen peli, jonka mä onnistuin sitten voittamaan. Mutta mä hävisin kolmannen eli vikan pelin, joka tarkoitti, että mä olin hävinnyt tämän setin. Side-eventin toinen kierros. Tällä kertaa vastustaja oli heti paikalla ja pääsimme pian aloittamaan. Nyt oli vastassa Calyrex Shadow Rider-tiimi. Eli ei vieläkään yhtään Miraidonia. Mä hävisin ekan pelin muistaakseni ihan vaan sen takia, kun mä en tiennyt, miten just tällaista tiimiä vastaan pitää pelata. Mä onnistuin kuitenkin voittamaan sen toisen pelin. Ja kolmannessa pelissä mä hävisin. Oikeastaan sen takia, kun mä en vaihtanut mun Amongusta Incineroariin vuorolla, jolla vastustaja käytti siihen Psykekin. Mä mietin tätä vaihtoa pitkään, mutta mä en jostain syystä tehnyt niin. Koska jos se ei olisi sitä Psykekia käyttänyt, mä olisin luultavasti hävinnyt. Mut olisi pitänyt vaan vaihtaa. No, häviöhän tästä sitten kuitenkin tuli. Side-eventin kolmas kierros. Tällä kolmannella ja viimeisellä kierroksella vastaan tuli tietenkin tää toinen suomalainen pelaaja, koska mä olin jo pelannut kaikkia muita vastaan. Mä hävisin aika nopeasti molemmat pelit. Hänen tiiminsä oli vaan todella hyvä. Ja jälleen kerran Calyrex Shadow Rider. Mä hävisin siis kaikki kierrokset tässä side-eventissä. No, aina ei voi voittaa. Mä pääsin kuitenkin vielä pelaamaan, joten se oli kiva. Mä sain myös muutaman palkintopisteen, vai miksikä ihmeeksi niitä kutsuttiinkaan oikeasti. Niillä mä kävin lunastamassa 2 settiä korttisliivejä palkintopisteeltä. Mä valitsin tällaiset Lucario ja Meowscarada-sliivit. Tästä alkoikin sitten tämän viikonlopun isoin sidequest, joka on samalla muodostunut nyt perinteeksi, kun mä käyn isoissa turnauksissa. Mä lähdin siis etsimään hienoja kortteja, joita sit laittaa näihin sliiveihin. Koska suurin osa pehmoista oli tässä kohtaa jo mennyt ja kortteja oli vielä hyvin jäljellä. Mä halusin siis vaan hienoja kortteja ja kivoja Pokemoneja mahdollisimman halvalla. Ensimmäisenä mä ostin Shiny Meowscarada-kortin, koska no se sopi hyvin näihin sliiveihin. Sen jälkeen mä kiertelin vielä lisää kojuja ja ostin vielä muutaman kortin. Ja tässä näette vielä kaikki kortit, mitä mä sitten lopulta ostin. Ja toi kortti, minkä mä sain. Ja tässä vielä kaikki pehmot, mitä mä ostin ekana päivänä, koska niitäkin tuli sitten enemmän kuin se Gardevoir lopulta. Ne ei kaikki vaan mahtunut tähän tarinaan, joten tässä nyt näette ne kaikki kerralla. Luku 10. Finaali. Korttien ostanut jälkeen mä ehdin käydä vielä hotellilla, kunnes oli aika tulla takaisin katsomaan VGC-finaalia. Näitä finaaleja on aina hauska katsoa paikan päällä ison yleisön kanssa. Tunnelma on aina mahtava. Finaaliin oli tällä kertaa päässyt Michael Kelch ja Eric Rios. Oli hienoa nähdä Lunala sekä myös Ice Rider Calyrex finaalissa. Jos turnaus olisi mennyt eri lailla, niin mun Calyrex olisi voinut nyt olla finaalissa. Tosiaan tämän finaalinhan voi katsoa kokonaan Pokemonin tai Play Pokemonin YouTube-kanavalta, jos haluatte sen nähdä. Kelch lopulta voitti finaalin pitkän taistelun jälkeen. Ja sitten porukka alkoi pikkuhiljaa valumaan ulos Venuesta. Jotenkin tiimiä rakentaessa mä en edes ajatellut, että Lunala voisi toimia. Olisi ollut hienoa käyttää Lunalaa mun ekassa regionaalissa, kun se on mun lemppari Legendary. No, ensi kerralla, kun se on pelattavissa, niin mä yritän rakentaa sen ympärille tiimin. Tätä turnausta oltiin pitkään odotettu, ja tähän oltiin valmistauduttu pitkään. Ja nyt se oli sitten ohi. Vaikka turnaus ei mun osalta kovin hyvin oikeasti mennytkään, tää oli silti uskomattoman hieno kokemus. Voittaminen
ei ole aina tärkeintä. Mä otin vielä muutamat klipit venuesta ennen kuin mä lähdin takaisin hotellille. Luku 11. Paluu kotiin. Sitten koittikin jo maanantai-aamu ja oli aika jättää hotelli taakse ja lähteä kaupungille odottamaan laivaa, joka lähtisi satamasta muutaman tunnin päästä. Me käytiin kattoo muutamat kaupat ja muut paikat vielä ennen laivan tuloa. Sitten oli aika lähteä bussilla kohti satamaa. Tämä bussimatka oli myös ihan hieno. Siitä näki monia eri paikkoja Tukholmassa. Sitten me päästiin laivaan ja etittiin jälleen kerran meidän hytti. Lopulta laiva lähti satamasta kohti Helsinkiä. Me käytiin vielä illalla seikkailemassa laivalla ja etsimässä ruokaa. Yksi ravintola, johon me olisi menty, ei ollutkaan auki, koska oli maanantai. No, me löydettiin sitten toinen paikka, josta saatiin syötävää. Mä löysin laivasta myös kaupan, jossa sattui olemaan muutamia Pokemon-pehmoja, joista yksi oli tämä Oddis, joka sieltä sitten lähti mukaan. Aamulla oltiinkin jo sitten Helsingin edustalla ja käytiin katsomassa kannelta, kun saavuttiin Suomenlinnaan. Se oli aika hienon näköistä, vaikka olikin sumusta. Sitten laiva rantautui ja oli aika taas astua kuivalle maalle. Suomen maaperälle. Me käveltiin satamasta kamppiin ja käytiin hakemassa aamupalaa matkalla. Ja sitten me otettiin kampista bussi takaisin kotiin. Kotona Sulo odotti meitä jo kovasti. Ja näin. Tähän päättyi Tukholman reissu. Mutta tämä video ei lopu ihan vielä. Tämä oli mun ensimmäinen isosta VGC-turnauksesta kertova video, joten tässä mun piti kertoa kaikki olennaisimmat asiat VGCstä sekä tarina siitä, miten mä aloin sitä pelaamaan. Mahdollisissa tulevissa turnausvideoissa mä en tuu näitä kertomaan, ainakaan näin tarkasti, joten ne pitäisi sit olla ehkä nopeampia tehdä. Tässä kohtaa mä haluan vielä kiittää kaikkia, ketkä on näin pitkälle tätä videota jaksanut katsoa. Lisätkää teidän kommenttiin sana Oddispehmo, niin mä tiedän, että te olette kattanut tänne asti. Tän tekemiseenhän on tosiaan mennyt ikuisuus, jonka takia muita videoita on myös tullut vähän vähemmän. Mutta mä halusin tän tehdä, joten ihan sama. Ja mä sanoisin, että tää on mun paras video ikinä. Nyt kuitenkin vielä. Luku 12. Jälkimietteet. Mä luulin rakentaneeni tiimin, joka pystyisi voittamaan vastustajasta riippumatta omilla voimillaan ja synergiallaan, minkä vain pelin. Mä huomasin kuitenkin, että jokainen päätös tässä tiimissä oli lopulta tehty jotain tiettyä Pokemonia varten. Sateen tärkein tarkoitus ei ollut vahvistaa Ursifun vesityypin iskuja ja parantaa Landoruksen Sandstormin akkurasyä, vaan se oli kumota vastustajan asettama sää. Calyrexin EV-spread ei auttanut sitä tekemään mahdollisimman paljon damagea yleisesti, vaan se oli tehty kestämään tiettyjä iskuja, jotka mä olin laskenut tarkasti. Urshifu ei ollut nopea, jotta se pääsisi iskemään ensimmäisenä, vaan se oli nopea, jotta se pystyisi iskemään ennen Calyrex Shadow Rideria. Pelipper ei kantanut Focus Shashia, jotta se pystyisi aina selviämään yhden vuoron. Se kantoi sitä, jotta pystyisi aina vaihtamaan ulos ja kumoamaan vastustajan asettaman sään. VGC:ssä pitää usein tehdä päätöksiä sen mukaan, mitä tiimejä muut käyttävät. Ja tämänlainen tiiminrakennus myös toimii teoriassa. Mutta käytännössä mä huomasin, että mikään ei ikinä mene niin kuin se on suunniteltu. Isossa turnauksessa parhaiten toimisi tiimi, joka pystyisi voittamaan minkä vaan pelin vastustajasta riippumatta ihan vain omilla ominaisuuksillaan. Eli tiimien rakentaessa ei pidä vain katsoa, miten voitat kaikki yleisimmät tiimit, vaan myös suunnitella yleinen suunnitelma, jonka avulla sä voit voittaa minkä tahansa random tiimin. Eli tavallaan vaan heittää pallo vastustajalle
ja antaa hänen yrittää keksiä, miten sun tiimiä vastaan kuuluu pelata. Silloin sulla on tavallaan alusta asti etulyöntiasema, koska sä vaan toteutat sun omaa pelisuunnitelmaa. Olkoon tuo tämän tarinan opetus.